Mitä jätkä? No, erittäin hyvää. Se on perjantai-päivä ja punnitsija säästää alakerrassa Inspiradio päissään täällä. Odottelen, että päästään Hyppösen Mikkoa, joka kohtapuoliin tuossa päästetään ilmaan, niin kyselemään vähän, että miten maailma todellisuudessa makaa ja petaa. Niin kuin herran kanssa tuossa keskusteltiin äsken, niin yllättävän paljon nykyaikaisin kaikki, mitä me tehdään, perustuu tuohon datasiirtoon tavalla tai toisella. Ja sullahan oli siihen joku tämmöinen insightti. No ei, itse asiassa tuosta tuli mieleen, että yksi varmaan eniten mindfuck pitkään aikaan oli, että me oltaisiin viimeisen 2 vuoden aikana luotu tähän maailmaan enemmän informaatiota kuin koko sitä edeltävänä aikana. Mä en tiedä, onko tästä tullut jotain tutkimuslappua kautta, kuinka luotettava koko arvio on, mut kuvastaa mun mielestä hyvin sitä, että mitä ajassa tapahtuu ja toisaalta mitä mahdollisuuksia, mitä haasteita se asettaa. Ja tänään tosiaan Hyppösen Mikolta sitten lähteä kaivamaan enemmän tulokulmia tähän aiheeseen, mutta mikä sulla Tuomas itsellä tällä hetkellä käsitys, kun ATK-ajokortti päivitetty? No mulla on nimenomaan siis, niin kuin itse sanoitkin, niin käsitys yhä on, että ATK, että sillä mä muistan siis sitä koulukunnan jengiä, että tuli ATK-luokka ja siellä nakutettiin ja about samalla tasolla laitteet ja teknologia tietysti kehittyy huimaa vauhtia, mutta mä oon vaan silleen, että miksi tää pykii? Ja onko sä edellinen se jätkä, joka printtaa pornokuvia sieltä printeristä? Joo, ja sitten vielä sillä lailla, että se kuva latautuu silleen, että sulla menee 1,5 tuntia. Että siinä nimenomaan täytyy olla kärsivällisyyttä. Joo, mutta siis niin kuin toisin sanoen, niin en ymmärrä mitään. Mutta siis totta kai arkipäiväistä elämää ja mielenkiintoista kuulla kyllä. Mihin on tultu? Mulla tuli tuosta äskeisestä itse asiassa mieleen ihan klassinen tarina. Ystäväni joskus kertoi sitä, että oli Napsterit ja nämä kaikki klassikot, ja sen kesti vähän pidempään ladata välillä joku video ja näin poispäin. Hän oli tosi tyytyväinen, että oli ollut tämmöinen lempi pornopätkä, suhteellisen lyhyt, ja vie aika paljon duunia, sitten tiedätkö, vähän kätisyydestä riippuen aina lähtee pelaamaan hommaa, niin Spacea aina painanut sitten video alkuun aina ja saanut homman pidettyä päällä. Ja tästä jonkun kerran sitten jälkeenpäin muistutettu, että on 25 sekunnin pätkä ja Spacea välissä. Ei, mutta niin se homma muuttuu. Siis itse olen C-kasetti asemalla latailu kanssa jotain siis pelejä tuntitolkulla ja on se vähän erilaista nykyään, mutta siitä varmasti meille enemmän tulee keskustelemaan, niin Dataninja nimen alla. Hyppösen Mikko F-Securityt, hei, erittäin lempeästi ja lämpimästi, tervetuloa. Kiitoksia, mä oon siis kuulijoille tiedossa koko ajan ollut tässä vieressä ja pyöritellyt päätä. Kyllä, Dataninja paikan päällä. Mukavaa olla täällä. Miten sä itse asiassa esittelet, jos joku tulee cocktailkutsuilla ei tunne sua kysymään, mitä sä teet, niin onko joku tyypillinen, mitä sä esittelet itsesi? Mä oon virustutkija. Tutkin tietokoneviruksia. Auroran sairaalassa. Niin, justiinsa. Joo, mä muistan kyllä, että musta piti tulla lastenlääkäri aikanaan. Tämä oli se, mitä niin kuin äiti aina sanoi, että Mikosta tulee lastenlääkäri. Ei tullut lastenlääkäriä, mutta tuli tohtori, jonkunnäköinen virustohtori kuitenkin. No, mutta lähelle meni. Siis tässä tapahtui varmaan silleen, että joku ymmärsi tämän virustermin vaan väärin. Niin, kyllä. Ja mä itse asiassa löysin vähän aikaa sitten vanhan lompakkoni vuodelta 1990, jossa oli vanhoja markan seteleitä ja vanhoja kuitteja, ja siellä oli kuitti vuodelta 84. 23.3.84 ostettu Commodore 64 ja 1541 kalvolevyasema. Ja se levykeasema, lerppuasema siis maksoi enemmän kuin se Commodore aikana. Se oli ensimmäinen tietokone, mikä meille ostettiin, ja sillä ensimmäiset softani koodasin. Pari vuotta myöhemmin myin ensimmäiset softat, mitä sillä olin koodannut, ja se sama kone mulla nyt on edelleen tallella itse asiassa, mutta oli kiva löytää sen kuitti. 4225 markkaa maksoi tämä kompo silloin. Aika kova. Joo. Oliko sulla joku vielä hakkerimpi isoveli? Mistä moinen innostus alun perin? Kyllä syy löytyy sieltä äidistäni, joka siis toivoi minusta lastenlääkäriä, mutta äitini Rauha on mennyt valtion tietokonekeskukseen töihin 60-luvun lopussa. Oho. Ja jäänyt sieltä nyt sitten eläkkeelle 5 vuotta sitten, mutta hän on koko ikänsä ollut, ei nyt varsinaisesti itse missään koodaushommissa, mutta kuitenkin tietokone ympäristössä jo 70-luvulla, mistä seurasi se, että meille kotiin sitten minulle ja veljille niin tuotiin leikkikaluiksi reikakortteja ja reikänauhoja silloin joskus 70-luvun
puolivälissä ja tota, ensimmäinen konekin, tämä Commodore, tuli varsin ajoissa, eli jo silloin, kun muilla vielä ei ollut tietokoneita kotona, niin meillä oli, ja se on varmasti ollut yksi näistä syistä kyllä, että se vähän niin kuin johti tähän. Oliko se VIC-21 vai 20, se jännäs niin kuin ensimmäinen virallinen tämmöinen? Se oli VIC-20, jossa oli 2 kiloa muistia. Commodore 64 oli sitten jo 64 kiloa muistia. Eppistä. Niin. Mä muistan siis tämmöinen, tämä hauska tarina, olikohan se joskus 54 IBM:n chairman heitti tämmöisen suht lähelle menevä arvio, että tota, hän uskoo, että tulevaisuudessa niin maailman markkinoilla on tilaa ehkä noin 5 tietokoneelle. Mutta siis Suomessa on joku tämmöinen paikka, missä on se kone, miltä voi kysyä sitten elämän tarkoitusta, ja se vähän karaksuttaa ja sitten puskee sen 42 sieltä pihalle vai? Tämä Valtion tietokonekeskus, niin. Tätäkö tarkoitat? No joo, se oli siis sitä aikaa, kun se oli itse asiassa Suomen Postin tietokonekeskus, joka sitten koko valtion tarpeisiin, joka sitten myöhemmin yksityisettiin ja se päätyi osaksi Tietogruppia, joka nyt sitten toimii osittain niissä tiloissa, missä Valtion tietokonekeskus aikanaan on toiminut. Onko sä tehnyt jotain muuta kuin tietokonehommia jossain vaiheessa vai onko se aina ollut se, mistä sä oot saanut leipäs? Mun edellinen ammatti ennen kuin menin töihin Data Fellowsiin, eli nykyiseen F-Securen, oli trukkikuski. Mä ajoin trukkia siinä tota, opiskelujen. Hanna Partasen jalanjäljissä. No kyllä joo, tämä oli tietysti tämä tota, Idol Partanen on siis hänkin trukkikuski. Se on ihan totta. Ja se oli kyllä loisto homma. Instrumentaariumilla ajoin trukkia vuoden verran siinä samalla kun tota, tai itse silloin olin niinku, en ollut missään opiskelemassa, mä olin tosiaan töissä. Ja tota, se mikä siitä jäi niinku mieleen siitä trukkikuskin ammatista on se, että kun sieltä tulee työpäivän jälkeen kotiin, niin kotona iltasella ei mieti työasioita yhtään. Ei niin kuin yhtään. Ja viikonloppuisin ei mieti työasioita yhtään. Ja tämä ei pidä paikkaansa näissä niin kuin ATK-hommissa. Näissä IT-ATK-hommissa ollenkaan. Kyllä niin kuin aika pitkää päiviä tulee ja aika paljon ne saattaa joskus mietityttää ja joskus tulee kaiken maailman kriisejä, jotka juoksuttaa ihan virka-ajan ulkopuolellakin. Kyllä mä oon aina ajatellut, että jos nämä virushommat ei lyö leiville, niin mä voin aina mennä takaisin ajaa trukkia. Se oli ihan kiva sekin. Ja trukki on vähän vaikeampi viedä sitten niinku kotiin kärrättäväksi. Joo, etätöitä. Niin, ne on kuitenkin aina läsnä. Niin, kyllä. Miten sä rauhoitat sitten mielen siitä ongelmanratkaisu modesta toiseen tilaan? Onko sulla jotain välineitä, jotain rutiineita, mitä sä teet sen suhteen? Eipä oikeastaan ole. En ole koskaan kokenut sitä mitenkään kauheasti ongelmaksi. Kyllä mulla on sellaisia kausia, että mä oon stressannut hirveästi. Mutta nykypäivänä mä oon kyllä hyvinkin tota, oppinut olemaan stressaamatta. Siis aktiivisesti vaan olen stressaamatta. Et joo, siellä on kauheasti kaikkea, en tee. Ja sitten jätän tekemättä. Toi on mun mielestä se, miten homman pitäisi mennä. Joo. Jos joku stressaa, niin vaan sanoo, että lopeta toi. Niin. Sitten vaan on silleen, että en muuta enää jaksa stressata. Ei jopa tullut ajatelleeksikaan. Hyvä point. Hei, miten sä koet, Mikko, että me ollaan täällä Suomessa, niin nimenomaan tässä ATK:ssa, ja sitten sanot vaan, kun mä vaihdan termiä, kun se rupeaa tulemaan korvista. Vaihda siis termi. Hyvä on. No mikä tota, IT? Se on ehkä. Tai tämmöinen. ICT. Ai ICT. Niin, minkä takia me ollaan Suomessa tässä koko bisneksessä niin erittäin edistyksellisiä? Mistä sä luulet, että tämä johtuu? Toisesta maailmansodasta. Avaatko vähän? Silloin kun sota oli ohitse ja rauha palasi ja yliopistot täyttyivät uudelleen opiskelijoista, niin Suomessa ei koskaan rajoitettu millään lailla esimerkiksi vaikka tämmöisiä asioita kuin kryptografian opettamista, eli salakirjoitustekniikoiden opettamista, joka monessa muussa maassa, esimerkiksi vaikka Ruotsissa, oli siis lailla rajattu ja salattu ja kielletty salaustekniikoita. Ne oli niin kuin omaa salatiedettä ja niitä ei saanut julkisesti opettaa ja ei saanut tehdä alan tuotteita eikä viedä niitä. Se on yksi esimerkki tämmöisistä asioista, jotka niin kuin vaikutti sitten pitkällä tähtäimellä yllättävän paljon, eli se toi tullessaan sitten osaamista ja osaaminen tuottaa hyvinvointia. Osaaminen tuotti alan firmoja Suomeen, täällä on IT-osaamista paljon, täällä on erityisesti tietoturvaosaamista paljon, johon nyt toki on paljon muitakin syitä kuin joku tämmöinen 50-luvulla säädetty lainsäädäntö, mutta ne tulee usein aika kaukaa, yllättävänkin kaukaa nämä tämmöiset taustatekijät, mikä on mielenkiintoinen ajatus, kun pitäisi nyt sitten miettiä, että mitä päätöksiä meidän pitäisi niin kuin nyt just sitten tehdä, että olisi sitä hyvinvointia 50 vuoden kuluttua. No mutta jos tuossa vetäisi tämmöisen hätäisen johtopäätöksen, mitä me emme tietysti täällä tee, mutta että tämmöinen niin kuin avoimuus niin saattaisi olla kenties niin jonkunnäköinen vastaus johonkin. No meidän sukupolvi, tämä viimeiset 20-30 vuotta aikuiselämäänsä elänyt sukupolvi, niin
Me oltiin siis ensimmäinen sukupolvi, joka pääsi nettiin. Pääsi nettiin ja pääsi webbiin. Ja netti ja webbihän ovat siis eri asioita, sitä täytyy aina muistaa. Netti on keksitty, siis internet on keksitty Jenkeissä, mutta webbi on keksitty Euroopassa. Ja se on mitä nyt taas ATK Tuomas, hei, niin avaatko vähän nettiä ja webbiä? No webbi on se, mihin sä meet webbiselaimella. Netti on sitten jotain muuta. Esimerkiksi kun sä pelaat vaikka jotain applikaatiota, jossa on verkkopeliä, niin siinähän sä et käytä webbiä mihinkään. Ei sulla ole mitään webbisivua eikä mitään, mutta silti se menee verkon kautta jonnekin. Eli se on internetliikennettä. Sähköposti on sähköpostia, se ei ole webbiä. Joku chatti on chattia, se ei ole webbiä. Et monethan näistä on sitten semmoisia, että sä voit mennä jollekin webbisivulle ja ajaa siellä Gmailia ja tehdä niitä ikään kuin webin ylitse. Mutta netti on se, mikä on se varsinainen liikenne, tai se protokolla, millä sitä dataa viedään koneesta toiseen, ja sen suosituin käyttötapa on webbi. Ja webbi siis keksittiin 25 vuotta sitten CERNin tutkimuslaitoksessa Sveitsissä. Eeppistä. Ja webbi sinänsä on niin kuin, vaikka se 25 vuotta tuli just täyteen tänä kesänä, niin oikeastihan se oikeasti alkoi niin kuin sanotaan 20 vuotta sitten. Et suunnilleen 94 oli se aikakaus, kun useimmat ihmiset ekaa kertaa näki webin ja asenti NCSA-mosaiikin tai Netscape-navigaattorin ja menivät webbiin surffaamaan. Mutta siitä se sitten lähti. Toi oli, en muista pitkä aikaa sitten edes, niin tämmöinen Kela itsellä just silleen, että jossain on se tyyppi, joka on tavallaan keksinyt internetin. Totta kai siinä on ollut monta vaihetta ja monta tekijää, mutta tavallaan se on aina itselle kiehtovaa, että nyt joku, mikä on itsestäänselvyys ja mahdollistanut ihan loputtomasti, niin jossain on ollut se tyyppi, joka on silleen Kelailla, niin tässä olisi tämmöinen rakenne. Noi tyypit niin kuin jotenkin, niin aina, mistä se tulee tai näin siis poispäin. Historia menee siis niin, että Yhdysvaltain armeijan DARPA-yksikkö, joka on Defense Advanced Research Projects-yksikkö. Niin onko se sama, joka oli siinä Lostissa? En ole nähnyt Lostia, mutta varmaan. Tämä oli varmaan joku huono vitsi, jatko vaan. Niin. No joka tapauksessa nämä miettii semmoista tapaa pystyä kommunikoimaan, vaikka olisi ydinsota käynnissä. Tämä oli siis silloin kylmän sodan pahimpina hetkinä. Ja ne keksivät tämmöisen verkon, että jos joku väli ei toimi, niin sitten automaattisesti reitittää jotain toista reittiä pitkin, vaikka se olisikin hitaampi reitti muuten, mutta et pääsit, se data menee perille. Ja kehitettiin TCP-IP-protokolla, joka on se, millä tänä päivänäkin paketteja tuolla verkossa lähetellään. Ja se ensimmäinen viesti kahden koneen välillä tällä TCP-IP, eli internet-protokollalla, lähetettiin vuonna 1969 marraskuussa. Mä tätä kattelin vähän aikaa sitten, koska mä oon itse syntynyt vuonna 1969 ja mä oon syntynyt lokakuussa. Mä oon siis vanhempi kuin internetti. Muutaman viikon vanhempi kuin internet. Miltä se tuntuu? Se tuntuu kyllä hienolta. Ja vuosi 69 oli muutenkin loistovuosi. Siis vuonna 69 oli Woodstock-festarit. Vuonna 69 käytiin kuussa. Kyllä. Ja keksittiin internetti. Ja minä synnyin. Loistovuosi. Oh, ei voi muuta kuin. History, siis. Ja se ensimmäinen viesti, joka näiden kahden koneen välillä lähetettiin. Oli Mikko. Mikko has ei, born. Ei. Se ensimmäinen viesti oli kaksi merkkiä pitkä, ja se oli LO. Tuleeko tämä lolla? Niin myös ajattelin, onko se lolla. ei ollut lolla. Se oli, piti olla login. Se yritti kirjoittaa login ja toisen kuulemma, mutta se kaatui sen kahden merkin jälkeen. Ja siis huikeeta historiaa. Ennen kuin mennään, niin mä haluan kertoa, mulla on tämmöinen teoria, Mikko, mitä sä ajattelet tästä näin? Että, porttiteoria. Joo, nimenomaan siis iso porttiteoria, että tämä webbi ja internetti, niin koska mä jo unohin, kun mitä eroa mä käytän yhteistä nimikettä, niin on itse asiassa tämmöinen evoluutiollinen iso askel meille ihmiselle niin kuin kohti telepatiaa. Ootko kuullut ennen tämmöistä? No en todella ole kuullut tällaista. Mitä ihmettä tarkoitat? No että no, niin kuin moniin tuhansiin vuosiin, kenties ensimmäistä kertaa ihmisen historiassa, niin meillä on tavallaan rajaton mahdollisuus, voidaan tuohon rajaton termiin palata sitten tuonempana, niin saada oikeastaan mitä tahansa informaatiota koska tahansa. Niin tämähän siis isossa kuvassa on todella häikäisevä muutos. No joo, kyllä siinä niin kuin jotain elementtejä on. Siis lähinnä se, että tieto ja tietoisuus ja kaikki faktat siirtyvät verkkoon niin, että ne on kaikkien käsillä ja ne on aina kaikkien käsillä. Ja sitten nämä koneoppimisjärjestelmät pikkuhiljaa oppii sen, että mitä me haluamme tietää. Tähän näkyy nyt hakukoneissa, kun sä menet Googleen kirjoittamaan, rupeat ekaa sanaa kirjoittamaan, niin se arvaa loput. Että sä varmaan yrität tätä hakea. Se on aika pelottavaa, mitä se yleensä arvaa ekaksi. No mitä se sulle täyttää sitten? No vaikea Jenna sanoa. Jenna Jameson. Niin siis tätä osastoa kyllä.
Vai haiks mä sitä, mutta... Joo. Mulla tulee mieleen, koska... Jii, Jenna Jame. Yllättävän nopeasti. Aina jos on joku tyyppi, joka tietää isoja aiheita kuin omat taskunsa, niin mua harmittaisi kysyä sitä, että no mitä mieltä sä oot tästä palomuurista tai jostain tavallaan nippelijutusta. Onko joku semmoinen ehkä vähän metatason ajatus tai joku, mitä sä tällä hetkellä itse näet tässä ajassa vaikka isona haasteena nimenomaan tietoturva näkökulmasta, mikä ei ole välttämättä semmoinen pikkujuttu, vaan enemmän joku filosofia, iso ajatus, mistä me voidaan lähteä purkamaan tätä. Mitkä on isoimmat haasteet, isoimmat mahdollisuudet tässä ajassa? No kyllä se varmaankin liittyy siihen, että ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa meidän kaikki kommunikaatiomme on digitaalista. Melkein kaikki kommunikaatio on digitaalista ja melkein kaikki kommunikaatio on seurattavissa. Eli siis se, että se, missä me ollaan fyysisesti, mihin me ollaan menossa, kenen kanssa me kommunikoidaan, mitä me kommunikoidaan, milloin me kommunikoidaan. Et se on niin kun teknisesti mahdollista seurata sitä kaikkea. Ja tämmöistä aikakautta ei ole koskaan aikaisemmin ollut. Ja me ei varmaan tajuttu kaikkia implikaatioita. Me ei tajuttu, mitä kaikkea tämä merkitsee. Ja niin kun vähän huolestuttaa, että onko tässä nyt sitten rakennettu, olemmeko rakentaneet hirviön, että mitä tästä nyt oikein sitten seuraa, ja oliko tämä kaikki suurta virhettä, kun siirsimme kommunikaatiomme tuonne nettiin, mikä on tietysti hirveän kivaa, siellä on kiva olla ja chattia, ja kaikki toimii nopeasti, ja kaikki on ilmaista, ja mikään ei maksa mitään, mutta tämä ilmaista lounasta kun ei ole, kyllä tästä jollakin tavalla tämä kaikki pitää maksaa. Pystyykö ihminen valehtelemaan 10 vuoden päästä? No ainakin se voi yrittää, mutta sitten se voi jäädä kiinni, ja sitten se voi olla, että se jää kiinni siitä, jos ei nyt, niin joskus myöhemmin, koska kun kaikki meidän kommunikaatio voidaan tallentaa ja pitää tallessa, niin sitten jos myöhemmin tulee tarve saada sut nalkkiin jostakin, niin jos sun koko historiasi on tallessa, vaikka nyt se sun Google-hakuhistoria tai kaikki, että missä olet ja kenen kanssa kommunikoinut, niin kyllä sieltä jotain hämärää löytyy ihan jokaiselta. Aivan varmasti. Miten onko Mikko seuraava askel sitten, että meillä on siru kädessä ja onko tämä kaikki nimenomaan tarkoituksella suunniteltu näin vai onko tämä, olemmeko vahingossa tämän hirviön luoneet? No joo, mihinkään salaliittoteorioihin en tässä usko, vaikka internet onkin tosiaan Jenkki-armeijan keksintö alun perin. Eikö se olisi kuitenkin aika silleen niin loogista? Tästä jonkun leffan kyllä varmaan saisi aikaiseksi, en siihen usko. Mutta kyllähän meistä kyborgeja on tulossa. Ja siis tämä tämmöinen niin kuin Robocop tai Terminator-mielikuva ei nyt ole ihan se mitä ajan takaa, vaan siis se, että me nyt jo laajennamme kykyjämme ihan arkipäivän kykyjämme teknologialla hyvin. Tämmöinen low-tech esimerkki on vaikka silmälasit. Mullakin on rillit päässä parhaillaan. En näe juuri mitään ilman tätä teknologiaa, mikä on päässä. Niin hyvä, että on keksitty. Toinen on mulla taskussa. Jos palaveria ei ole mulla kännykän kalenterissa, niin minä en sinne mene. Jos mulla ei olisi ollut tätä podcast-nauhoitusta kello 14 kalenterissa, niin en olisi täällä. Eli mä laajennan muistiani sille. Hyvin konkreettisesti laajennan muistiani. En muistaisi näitä asioita ilman sitä. Ja nämä tämmöiset niin kuin tietoisuuslaitteet, eli juurikin tämmöiset automatisoidut Google-hauttajat, Google Glass-tekniikat, että se tekee kasvontunnistusta, että tämä kaveri, kenen kanssa sä juttelet, niin mikä sen nimi oli ja koska sä viimeksi näit sen. Ja voi kysyä sille. Mutta hän tekee meistä siis järjettömän tyhmiä. No joo, mutta kyllä se tuo ilmeisiä etujakin. Ja eihän ihmiset näitä niin kuin vapaaehtoisesti ota käyttöön, jos ei ne pidä niistä palveluista. Usein näistä palveluista on aika hyviä. Mulla on ollut siis tämmöinen kuumotus kela aina, että nyt jos yhtäkkiä aurinkohan on ollut tämmöinen vähän, että sitä ei pystytty ennustamaan vähän aktiivisempi ja häröi liikkeitä, että jos sieltä nyt aurinko päättäisi yhtäkkiä vetää jonkun tämmöisen kivan elektromagneettipulssin tänne, joka kaataisi kaiken tämän meidän edistyksellisen teknologian, niin mentäisikö me Mikko suoraan kiviajalle backiin, koska kirjastot ja kaikki muut on pikkuhiljaa siirretty tuonne kovalevyille ja näin, ja mitä jos ne kaikki kärähtäisi, niin eihän jengi löytäisi siihen lähikauppaa enää. Mä oon tätä kyllä joskus miettinyt ja niin mä oon suojannut oman selustani. Mä oon ostanut, mulla on kirjahyllyssä muun muassa emännän tietokirja 1920-luvulta ja sitten tuommoinen insinöörin perusopas, joskus vähän ennen sotia kirjoitettu, jos neuvotaan perusasioita, niin kuin, että esimerkiksi miten rakennat lentokentän. Siellä niin kuin tämmöinen 16 sivua, että tähän tehdään lentokenttä. Ja se on paperilla. Nerokasta. Niin, et mä kyllä. Mä näen äijän tekemässä sieltä omaa kenttää. Mun mielestä se oli niin hyvä se lentokenttä. Kuka rakentaa lentokenttä? Mutta se on siellä. Kyllä.
First kirjailijana toi olisi mun mielestä ihan ehdoton laittaa sinne. On näistä videoita joskus tehty, että eihän niinku kukaan yksittäinen ihminen voisi tehdä siis lyijykynää. Se vaatii ihan holtittoman määrän vaiheita ja prosesseja, ja sehän tavallaan vaihtokauppa tässä on, että me otetaan... Hei, story time. Lyijykynä. Mä olin vähän aikaa sitten käymässä TEDx Brysselissä, jossa oli yksi tämmöinen tiedemies, professori Dublinin yliopistosta, ja se puhui meille grafeenista. Onko grafeeni tuttu aina? Oletteko kuullut? Jonkinlainen hiilimuoto. Hiilimuoto, joka on äärimmäisen kestävää, äärimmäisen venyvää, sähköä johtavaa materiaalia, joka on sen takia niin, se oli kummalliset ominaisuudet, että se on niin tämmöinen levy grafeeni hiilikuitua, joka on yhden atomin paksunen. Eli siinä on niin yhden atomin paksunen levy materiaali, joka on hiiltä. Ja se kaveri oli siellä lavalla, sanoi, että se puhui vähän grafeenista ja selitti näitä, että miksi se on niin hyödyllistä ja mitä siitä voi tehdä kaikkea kummaa. Sitten sanoi, että hän tekee teille grafeenia. Ja se teki siinä lavalla grafeenia meille. Okay. Ja se, miten se teki, oli, että sillä oli lyijykyniä. Ja lyijykynissä se lyijy on siis grafiittia, ei grafeeni, vaan grafiittia. Mutta se oli irrotellut... Hyppi niiden päällä. Ja. Ei, se oli irrotellut sieltä ne lyijyt ja jauhanut ne jauhoksi. Sitten sillä oli tuommoinen blenderi, tehosekoti. Mm-hmm. Sitten se pisti ne lyijyt sinne, tai sen lyijyjauhon sinne blenderiin, se pisti sinne vähän vettä, sitten se pisti sinne vähän fairia. Ja sitten se blendasi 5 minuuttia. Ja sen jälkeen, kun sieltä sitten otti sitä litkua ja katsoi mikroskoopilla, niin se oli semmoisia pieniä pyörylöitä, jotka oli yhden atomin paksuisia. Se pystyy tekemään itse tällä tavalla. Ja sitten siellä oli esimerkkejä, että mitä täällä voi sitten tehdä. Ja esimerkiksi panna sinne kumppari, siis kumilanka, tuollainen luonnonkumista tehty kumilanka. Mm. Annetaan sen niin kuin olla siellä, se imee sitä nestettä itse, jos on grafeenia. Mm. Se muuttuu muun muassa ihan mustaksi, se kumppari. Ja sen jälkeen se kumppari johtaa sähköä, koska se on grafeenilla kyllästetty. Ja mikä tarkoittaa, että kun se kumpparia venyttää, niin sen sähkön kyky, johtamiskyky muuttuu. Eli siitä tulee tämmöinen potentiometri, äärimmäisen tarkka potentiometri. Ja käytännön sovelluksessa se laittoi esimerkiksi hauikseen ja sitten puristi kättä ja mittasi sen sähkövastuksen, niin siinä näkyy näytöllä ihan suoraan se lihaksen liike. Kumppari, joka on uinut blenderissä ollessa lyijykynä litkussa. Mm-hmm. Mitä ihmettä? Mutta olipa aika hyvä demo. Mutta onko tuossa niinku tavallaan tulevaisuus meillä, että tavallaan niinku teknologia, mitä se nyt merkitseekin, niin voisi olla jotain näin? Periaatteessa näin simppeliä. No joo, koska niin kuin näillä hiilikuituyhdisteillähän voidaan esimerkiksi tehdä näitä avaruushissejä, mikä on mielenkiintoinen ajatus. Siis idea se, että kun nykyään mennään avaruuteen, niin mennään raketilla, mikä on tosi vaikeaa, kun pitää tapella painovoimaa vastaan, ja painovoima on painava. Plus järjettömät määrät, siis fossiilisia plus muita. Niin, muista se on huippu, että nämä raketit käyttää kiinteitä polttoaineita, kun ne lähtee. Eli vähän siis pannaan niin kuin TNT:tä ja sytytetään, ja sitten se lähtee. Kyllä, mutta kun mummo sohvalta. Mutta tämmöinen idea siis avaruushississä on se, että vedetään vajeri avaruuteen. Sitten sidotaan siellä avaruudessa satelliittiin, joka pysyy paikallaan, koska se on maata kiertävällä radalla ja sillä on ulospäin tarpeeksi paljon voimaa. Ja sitten voidaan niin kuin hissillä heivata vaikka nyt sitten raketti sinne avaruuteen ja ampua se vasta sieltä, mikä onkin aika kevyttä, kun se on jo painovoima ulkopuolella. Miksei meillä ole jo noita hissejä? No koska lentokoneet törmäilee niin. Väkinäistä. Niin. Sain näitä lintsille niitä ranteita viime kesän. Tommosen kanssa voisi olla yksi space time jumpi. Huikeutta. Erittäin asiallista. Sä oot ollut siellä TEDissä vähän ennemminkin, tai siis useamminkin, ja tarina kertoo, että tällä edustamallasi tietoturva-alalla niin katsotuimmat TEDit löytyy äijältä, ja nyt nimenomaan Brysselistä palailit tuossa juuri äskettäin, minkä tyyppisellä kärjellä, niin pystytkö paljastaa siellä EU:n pääkaupungissa, niin kävit pitchaamassa. Joo, mä muistan, mä näistä TEDistä innostuin kauan sitten, ihan niin kuin kaikki muutkin, eli näin netissä videoita ja jäin katsomaan niitä, mikä tämä juttu oikein on ja kuka se TED oikein on. Ai, se on Technology Entertainment Design, okei. Okay. Tämän tarinan taustahan on sikäli mielenkiintoinen, että TEDejä on ollut 26 vuotta tai 27 vuotta. Se siis ei ole mikään uusi juttu. Ja se oli tämmöinen hyvin suljettu hys eliitti happeningi, jossa oli sitten just huippuyritysjohtajia ja jotain Hollywood-tähteä ja sitten mentiin jonnekin ja pidettiin tämmöisiä lyhyitä huippuluentoja. Niin kuin maailman parhaat asiantuntijat paikalle ja niille pannaan huippusetit ja ne kertoo kaiken, mitä eläissään on oppinut ja tiivistää sen 18 minuuttia. Tämä on se perusidea. Mutta sitten siellä oli omistajan vaihdos. Chris Anderson, britti, osti tämän TED-jutun joskus vähän yli 10 vuotta sitten, ja
Hänellä oli sitten luennoimassa vähän myöhemmin professori Lawrence Lessig, joka tunnetaan tämän Creative Commons copyright-järjestelmän luojana. Ja Lawrence piti siellä luennon, jossa hän niin kuin puhui tiedon vapauttamisesta ja siitä, miten niin kuin, kun poistetaan copyrightti tehdyltä kontentilta, niin miten se on, leviää paremmin. Piti erittäin hyvän luennon tästä, ja luennon jälkeen Chris, Tedin omistaja, nousi seisomaan ja sanoi, että hän uskoo tähän, hänet on käännötetty. Tästä eteenpäin kaikki TED-puheet videoidaan ja pannaan nettiin ja Creative Commonsilla ilmaisiksi kaikkien katsottavaksi. Ja näin tehtiin, ja siitä lähti niin kuin tämä Tedin läpimurto, että sitten tuli niin iso juttu kuin se on, ja tänä päivänä kuka tahansa, joka puhuu TED-tilaisuudessa, niin se video saa niin kuin 100 000 viewia vähintään, tai useita satoja tuhansia. Ja kun mä näistä silloin innostuin, niin mä sitten otin tavoitteekseni, että mä haluan mennä tonne ja olla istu paikan päälle ja nähdä näitä luentoja silloin, kun niitä pidetään, enkä vaan katsoa videolta. Mikä osoittautuikin vähän vaikeammaksi kuin luulis. Tedin nimittäin ei noin vaan, niin kuin sinne ei voi ostaa lippua, vaan sen pitää kutsua. Siinä on tämmöinen kutsuvieras toiminto, johon pitää siis anoa. Sulla pitää olla kaksi suosittelijaa, jotka sua suosittelee. Mä pyysin muun muassa Silasmaan Ristoa kirjoittamaan mulle suosituskirjeen, että voisin hakea, että pääsisin tämmöiseen konferenssiin istumaan yleisöön. Ja sitten kun se suosituskirjeet on hyväksytty, niin sitten on jono, joka voi olla useamman vuoden. Ja sitten kun pääset jonosta läpi, niin sitten saat ostaa lipun, joka maksaa 7 000. Ja sitten pääset paikan päälle. What? Tämä on se prosessi, kyllä. Sä oot Jaakko itsekin ollut siis. No siis Ted Access on kaksikin kertaa ollut, mutta muut nimenomaan, että isojen poikien lavalla, niin herrasmies vastapäätä taitaa olla ainut suomalainen, joka on puhunut myös, mikä on mun mielestä aika kova juttu. Onko näin? Joo, mä oon näissä, niinku, on siis Ted ja Ted Axia. Ja tämä Ted X tarkoittaa siis sitä, että otetaan Ted konsepti. Tämmöinen päivän tilaisuus, ja siellä on huippupuhujat, ja puheet on 18 minuutin mittaisia tai vielä lyhyempiä. Yeah. Mutta TEDxia voi järjestää kuka vaan. Se on täysin vapaa. Se on tämmöinen vapaa lisenssi. Se on vaan sama formaatti. Yeah. Ja niitä on siis Suomessakin on useampi. TEDx Helsinki on ollut suurin. Se on järjestetty moneen kertaan, mutta niitä on ollut, esimerkiksi Lapissa on ollut TEDxia. Sinä voisit järjestää TEDxia, jos haluaisit. Se vaan pyydät lisenssin sieltä järjestäjiltä. Ja sitten on nämä varsinaiset oikeat TED-tilaisuudet, jotka on sitten tosiaan edelleenkin, ne live-tilaisuudet on aika eliittitilaisuuksia. Et mä muistan silloin, kun mä olin siellä 2009 yleisössä, niin siinä oli niin kuin tyylin Googlen Sergei ja Larry istuu tuolla, ja Goldie Hawn on nämä tossa, ja istuin jonkun partaveikon viereen, katsoin jotain luontoa ja juteltiin niitä näitä, kunnes mulle selvisi, että se on Gröning, eli Simpsonsin piirtejä, joka sitten piirti mulle Martin muistoksi mukaan. Tällaista porukkaa, että se on vähän niin kuin eri luokkaa. Kävikö sä silloin myymässä itse sisään sinne, vai mistä se sitten kutsu tuli? No joo, sitten kun mä olin päässyt sinne niin kuin yleisöön, niin sitten mulla seuraava tavoite oli, että tänne pitää päästä puhumaan. Mm. Ja sitten mä juttelin Chris Andersonin, eli Tedin omistajan kanssa siellä paikan päällä, että haluaisin tulla tänne, mites ois. Se ei kyllä siitä lähtenyt vielä mitenkään liikkeelle, mutta sitten 2011 tuli kutsu. Se tuli tosin Bruno Giussanin kautta, joka on Tedin Euroopan kuraattori, Sveitsissä asuva kaveri, joka sitten pyyti puhumaan, ja se oli kyllä hienoa, että pyytivät. Kyllä se muutti mun elämäni. Muistatko aina sen hetken, kun kirjekuorittain, kuinka kutsu sitten tulikin, niin siellä oli silleen, että you're invited. Joo, kyllä mä sen muistan, ja ajattelin, kun se oli mulla ollut monen vuoden tavoite, ja sitten kun se niin kuin toteutui, että nyt tämä tapahtuu oikeasti, ja sitten pistin tietysti sen verran paukkuja siihen, että siitä tulisi hyvä luento, ja tulihan siitä. Se on siis edelleenkin se verkon katsottuin tietoturvaluento. Joo. Kuvaile vähän sitä muutamaa minuuttia ennen kuin jännä kakkali housussa. Paukit sinne lavalle. Oi vitsi, mä puhun paljon. Mä oon puhunut 20 vuoden aikana. En tiedä kuinka monta kertaa, mutta kuitenkin paljon. Eli mä en koskaan spennaa lavalle menoa, mutta silloin spennasin kyllä. Mä olin ihan niin kuin ihan paskana siinä, niin kuin, että voi vitsi, karseita. Ja sitten mulla oli vielä pahempaa se, että koleellistahan on se, että miten sä lopetat, mikä on se vahva lopetus. Ja mä en ollut vieläkään ihan varma siinä, niin mä pyörin niin kuin porttikäytävässä siinä toisella puolella lavaa, että seuraava puhuja on minä. Mitä mä sanon siihen loppuun? Mitä mä teen? Mutta kyllä se meni sitten hyvin kuitenkin. Mahtavaa. Onko sitten seurannut jotain tosi spessua, mikä on tullut tavallaan ihan puun takaa, joku kontaktointi Saudi-Arabian tietoisuusjärjestys, mitä ikinä? Kyllä se on, no joo, kaiken näköistä ihmeellistä se on tullut tullessa. Ennen kaikkea se nyt se, että sen jälkeen mä oon viettänyt ajastani nyt viimeiset 4 vuotta, melkein 4 vuotta, niin varmaan puolet ajasta menee keynoteihin ja erinäköisissä tilaisuuksissa käynteihin. Eli mun on pitänyt puhujatoimisto ottamaan vastaan näitä keikkoja, koska niitä on tullut sitten tämän
telinäkyvyyden kautta paljon ne tulee eri puolta maailmaa. Kaiken maailman eksoottisia paikkoja kaukomailla, mutta mikä siinä, että se on näkyvyyttä ja näkyvyys on yksi sellainen asia, minkä takia meillä nyt yleensäkään mä teen näitä hommia. Eli mikä sun missio nimenomaan on, jos pystytkö sä tiivistämään jotenkin sun enemmän henkilökohtainen, mitä arvoja, mitä viestiä sä haluat mahdollisimman laajalle viedä? No siis minä käyn puhumassa meidän yrityksen edustajana. Mä oon ihan yrityksen puhemies ja esinnyin aina F-Securen työntekijänä, mitä itse olen, jolloin se viesti tietysti on sitä, että meidän pitää niin kuin tavalla tai toisella myöskin niin kuin tuoda meidän osaamista näkyviin. Ja mähän en ole minkäänlainen myyntimies, kun mä oon siis koodari. Ja mä en myy mitään, enkä halua myydä mitään, mutta kyllä mä oon aina uskonut siihen, että jos... Etkö edes ideologiaa tai no filosofiaa? Okei, mutta niin kuin mä en myy tuotteita. Mä oon kuitenkin luottanut siihen, että kun käy puhumassa joko alan tilaisuuksissa tai ihan yleisissä tilaisuuksissa, niin jos siitä niin kuin katsojille jää sellainen mielikuva, että olipa asiantuntevan oloinen kaveri ja olipa asiantuntevan oloinen firma, niin vaikka niille myy mitään, niin sit kun ne jossain vaiheessa tarvii jotain alan tuotteita, niille ehkä tulee sitten mieleen, että ne vaikutti tietävän, mitä ne tekee. Että se niinku tuo tätä kautta sen hyödyn takaisin. Ja tälleen myöskin meidän firman johto uskoo, ja tämän takia mä tätä saan aika vapaasti käydä sitten myymässä maailmalle näitä ideoita. Ja ideot saattaa olla aika abstraktia, niin kuin tosiaan verkon yksityisyys, tai verkon evoluutio, tai verkkovalvonta, tai mikä tahansa muukin. Mutta kyllähän meillä kaikkiin näihin teknisiin ongelmiin on sitten ikään kuin myydä ratkaisuja, että vaikka mä niitä nyt en siellä lavalla myykkään, niin se jollain tavalla tulee takaisin. Miten mun on pakko mennä nyt vähän tähän kuuluisaan foliohattuosastoon, eli kun mainitsit itse jo tuossa, että et usko salaliittoteorioihin, niin eikös tämmöinen tavallaan isoveli valvoo jokaista liikettämä, niin siitä ei ole kauhean monta vuotta, kun sekin oli puhdas niin kuin salaliittoteoria, kunnes sitten kaikki muuttuikin. Ja viestisi on usein vähän tämmöinen kyyninen, jos voi sanoa, että nimenomaan RIP, internet ja kaikkia muuveja tarkkaillaan, niin ootko se joutunut jonkinnäköisen uhkailun tai tämmöisen kohteeksi koskaan, että käyt niinkin isolla volyymilla tuolla kertomassa näistä asioista? No ei nyt varsinaista uhkailua ole saanut, mutta totta kai tulee negatiivista palautetta, varsinkin niiltä tahoilta, mitä kritisoin. Ja mähän nyt en pelkästään kritisoi jotain jenkkihallituksen tai brittihallituksen kansainvälistä verkkoseurantaa, vaan esimerkiksi kritisoin firmoja, niin kuin että saatanan Google. Pitääkö, hienot tuotteet, voisinko mieluummin maksaa niistä rahalla kuin tiedoillani. Tai jotain teknisempiä juttuja, niin kuin mä oon monen kertaan antanut paljon kyytiä jollekin Adobelle tai Oraclelle, kun niillä on niin vuodesta toiseen karseita turvareikiä niiden tuotteissa. Mutta mulla on tietysti ollut tapana aina puhua suoraan, että jos joku on perseestä. Jos joku on perseestä, niin sitten sanotaan, että se on perseestä ja poikittaa, että ei näin. Ja tämä totta kai sit tulee sitten myöskin sitä palautetta, mikä on täysin ansaittua. Ja monesti jenkki hallituksella töissä olevat kaverit on näreissään, kun näistä puhuu. Tai oikeastaan ei enemmän haluta selittelemään, että come on, kaikki vakoilee. Ja niin kuin, että kyllähän me tämä kaikki tiedettiin aikaisemmin, ei tässä ole mitään uutta. Tällä ei voi tehdä mitään, turha yrittää tehdä tälle mitään. Niin kuin. Missä sun mielestä menee? Sä puhut paljon open sourcesta ja avoimuudesta ja muuta. Mitkä on semmoisia juttuja, jos karkeasti voisi jakaa, missä sä näet, että toi on se linja, mitä pitää edesauttaa ja mitä pitää lisätä, ja missä se yksityisyys ja tavallaan semmoinen tietty infon blokkaaminen toimii sitten? Joo, open source on kyllä niin kuin semmoinen oleellinen juttu, joka koskettaa melkein kaikkea tällä puolella. Ja koska silloin me puhutaan koodista, joka ei pelkästään ole ilmaista, vaan ennen kaikkea, että se on vapaata. Vapaata ja avointa, jolloin kuka tahansa voi muokata sitä, rakentaa sen päälle, kuka tahansa voi tutkia, että onko täällä mitään vikaa. Jos on, niin kuka tahansa voi korjata se. Niin kuin nämä teoriat on tosi vahvoja. Ja kyllä täytyy sanoa, että onhan se niin kuin Torvaldsin kernelin pyöräytys 92 muutti kyllä maailmaa. Niin kuin funtsikaa nytte, maailman käytettyin käyttöjärjestelmä kännyköissä tänä päivänä on Linux. Mutta siinä taas se arvolähtöisyys ja nimenomaan se missio on mun mielestä hyvin erilainen kuin monella yrityksellä tai taholla, missä no todellakin motiivit on ihan erilaisia. Ei ollut tarkoitus tehdä rahaa, mutta se nyt sitten tautuu tulee sitäkin. Ja mun mielestä sekin on hyvä pointti, että 80% maailman webisaiteista pyörii Linuxia. Toi on mun mielestä se, mitä ihmiset ei yleensä ymmärrä. Facebook.com, Linux, Google.com pyörii Linuxilla. By the way. Go Suomi! Niin, kyllä. Go Suomi. Se vaan jotenkin jää näkymättömiin, kun ihmisillä kuitenkin sit
se varsinainen tietokone, millä ne tekee töitä, niin se on joku Windows XP. Mielikuva on edelleenkin se, että Windows, Linuxista ei koskaan oikein tullut mitään, mutta tämä Windows on edelleen joka paikassa. Onko joku tommoinen paikka, missä sä oot silleen, että minkä takia tämä ei ole open source, ja joku, minkä sä haluaisit erityisesti muuttaa, tehdä avoimeksi? No, mun mielestä malliesimerkki on äänestysjärjestelmät. Eli Suomessakin, kun on kokeiltu näitä sähköisiä äänestyksen järjestelmiä, niin syystä tai toisesta ne oli closed source, jotain ulkomaisia, oliko joku espanjalainen firma tai joku vastaava. Mikä, niin kuin, että mitä ihmettä, että jos nyt nimenomaan jonkun pitäisi olla semmoinen, että kansalaiset voi katsoa, että miten tämä toimii, niin se on se äänestyssysteemi. Ja tätä voi nyt laajentaa moneen muuhunkin paikkaan. Yksi, mistä nyt on paljon ollut puhetta, on se, että miten meidän kännykässä meidän käyttämät applikaatiot träkkää meitä. Ei pelkästään jotkut ohjelmat, joita odottaakin, että ne träkkää, vaan sanotaan vaikka joku peli. Ja esimerkiksi suomalaiset pelifirmat on saanut moneen kertaan kritiikkiä, että nämä teidän pelit niin kuin kerää käyttäjistä tietoa ja että ne voi sitten mainostaa paremmin ja teidän pitäisi kertoa, mitä te teette ja miten te teette. Ja mä oon näistä puhunut monen alan firman kanssa Suomessa. Se, mitä mä neuvon niille, on se, että ottakaa se teidän osuus sitä teidän pelistä, joka tekee sen profiloinnin ja tekee sen mainosten näyttämisen ja lisensoikaa se osuus open sourceaksi, pankaa se osuus GitHubiin, niin kuka tahansa voi nähdä, mitä se tekee. Ja sitten kun teille soittaa joku toimittaja, luultavasti just joku saksalainen toimittaja, jota aina kiinnostaa nämä niin kuin privacy-yksityiskohdat, se on niin kuin todella hyvä vastaus, että joo, meillä ei ole mitään piiloteltavaa, se meidän koodi on tässä näin, ole hyvä, saat katsoa, täällä ei ole mitään kauheuksia. Toi on itse asiassa, itse niin kuin uskon ja toivon, että tulevaisuuden mallit niin nimenomaan vietäisi enemmän just tähän läpinäkyvyyteen ja niin kuin rehellisyyteen, tai se pakottaisi sitten rehtiin käytökseen. Ja tuossa kun aikaisemmin sanoit, että, tai itse asiassa Jaakko kysyi, että onko tulevaisuudessa valehtelu mahdotonta, niin miten me pystyttäisiin tämä, Mikko, tai miten sä uskot, että just open sourcella ja näillä, että me voitaisiin niinku kääntää tämä myös sitten, että tämä isoveli ja nämä kaverit niin niinku joutuisi lopettamaan sen valehtelun. Näetkö sä tätä mahdollisena? Se vastavoima on tietovuotajat ja whistleblowerit. Mikä se on whistleblower suomeksi? Mä oon miettinyt samaa, mikä sillä pitäisi. Niin, mutta se ei kuulosta ne. Ehkä yhtä vileitä. Ja ilmiantajakin on vääränlainen, mutta kuitenkin joku, joka rohkea kaveri, joka tulee. Tulee ja kertoo ne, mitä ei saa muuten muutettua omassa organisaatiossaan. Whistleblowerissa nimenomaan olista on se, että se toteaa, että hän ei, että mitään muuta tapaa saada asioita muuttumaan, ei joku, että hän tekee ne julkiseksi. Eli tämmöiseen kansalaistottelemattomuuteen. Niin, no se voi olla vähän niin kuin, ehkä vähän naivi utopia, mutta kyllä mä niin kuin haluaisin uskoa siihen, että esimerkiksi nämä WikiLeaksin kaltaiset vuotosivustot ja muu tämä vuotokulttuuri pakottaa organisaatiot toimimaan eettisemmin, koska he tietävät, että jos he toimii väärin, niin heidän omat työntekijät polttaa heidät. Ja ne pystyy nykypäivänä vuotamaan nämä firmojen väärinkäytökset niin, että ne ei itse jää koskaan kiinni siitä. Esimerkiksi WikiLeaksin kauttahan kukaan vuotaja ei ole koskaan jäänyt kiinni. Nämä vuotajat, jotka on jäänyt kiinni, niin kuin Edward Snowden tai Chelsea Manning, niin hän siis tulivat itse julkisuuteen tai jäävät kiinni jonkun muun kuin se WikiLeaks. Eli siis teknologia on olemassa, että voidaan vuotaa tietoja niin, että se vuotaja ei koskaan jää kiinni. Ja jos organisaatio tietää tämän, ja sitten tekee jotain, että kiertää vähän veroja tai tehdään joku kartelli, niin yhtäkkiä se onkin niin kuin aika iso riski, että joku talon sisältä kertoo tämän julkisuuteen, koska ne voi tehdä sen ja ne jää kiinni sitä itse. Mikä niin kuin voisi kuvitella, se on ehkä vähän naivia, mutta ehkä se pakottaa organisaatio toimimaan eettisemmin. Olisi se makeata, että tavallaan tuo niin kuin prosentuaalinen, tämä klassinen 99%, mutta nimenomaan, että jos se joskus jollain tavalla rupeisi saamaan sen niin kuin prosentti osuuden tuomat edut myös itsellensä niin kuin tätä kautta. Koetko sä, että mainitsemasi Snowden ja kukas tää oli tää? Ovatko he jollain tavalla idoleitasi? Joo, tai ainakin niin kuin arvostatko? Arvostan heidät? Kyllä arvostan. Mä kysyn tämän erilailla, mä mietin tämän näin, että kuvitellaan, että tänään niin sä oot lähdössä tästä jatkamaan iltaa ja törmäät Snowdeniin tuossa Helsingin kadulla ja siellä on sauna lämpiämässä ja ehkä muutama shotti siihen pohjalle ja hyvissä lämmöissä sitten Mikolla herää mieleen, että nyt olisi muuten yksi kyssäri, niin minkä tyyppisiin mielen rakenteisiin haluaisit kaivautua kyseisten herrasmiesten äärelle? Joo, Snowden on absoluutisti, että se ei niitä shotteja ota, mutta ottaa nyt sitten vaikka batterin tai jonkun energiajuoman siinä pois. Enemmän jää sulle. Niin, niin
No kyllä, varmaan ennen kaikkea haluaisin kiittää heitä tekemästään työstä. Ennen kaikkea Snowdenin. Tämä Manningin tapaus on vähän monimutkaisempi, koska siinä on kyseessä oli kuitenkin sotilasvalan tehnyt kaveri, joka suoraan rikkoi antamansa lupaukset, kun taas Snowdenin tapauksessa hän oli vain töissä. Mm-hmm. Hän oli töissä ensin Dellillä ja sitten Booz Allen Hamiltonilla, jonka piirissä hän sitten teki kontraktoritöitä NSAlle. Mutta molemmilla tietysti se taustatarina on se, että he näkee väärinkäytöksiä, joihin he tietävät, että he eivät saa mitään rotia talon sisältä, jolloin hän menee julkisuuteen niiden asioiden kanssa. Ja niin kuin mua erityisesti nyppi, kun Jenkkien Secretary of State, eli mikähän se on sitten suomeksi? Valtio on joku turvahefe, steri. Niin, no joka tapauksessa serifi. Ei sekään ole ehkä niin. Kiitos. Sekin oli, ajateltuna. Ajatus oli hyvä. John Kerry kuitenkin oli miehen nimi, niin kommentoi Snowdenia, siinä vaiheessa kun Snowden antoi ensimmäisen televisiohaastattelun Jenkkimediaan, ja hänen kommenttinsa, John Kerryn kommentti Snowdenille oli, että Snowdenin pitäisi niin kuin man up ja tulla ja palata ja takaisin Jenkkeihin ja kantaa vastuu teoista. Hänen syytähän kaikki oli. No niin, eks vaan. Ja en nyt oikein tiedä, että kuka helvetti John Kerry oikein kuvittelee olevansa, mutta että ainakaan sillä ei niin kuin mitään varaa sanoa Snowdenille, että man up, kun katsoo, että mitä Snowden siis teki. Snowden eli mukavaa elämää Havajilla malli tyttöystävänsä kanssa mukavassa isopalkkaisessa valtion duunissa ja itse omien periaatteidensa takia luopui koko elämästään ja asui nyt sitten loppuelämänsä maanpaossa tällä hetkellä siellä Moskovan harmaudessa. Ja siis periaatteessa takia. Et man up. Olisiko siinä vähän man upin Kerrylle? Niin. Mitkä on semmoisia asioita, millä jengi voi tavallaan nostaa ihan, jos puhutaan valtamassasta, niin näitä juttuja pintaan, koska on varmasti paljon epäkohtia, missä tekemällä tietoisempia valintoja, tukemalla tiettyjä yrityksiä, välttämällä tiettyjä palveluita. Mitkä on sun semmoiset tyypillisimmät vinkit nimenomaan ehkä arvolähtöisesti, mitä välttää, mitä suosia? No yksi semmoinen, mikä on ollut paljon esillä, on nämä pilvipalvelut, eli minne päin talletat elämäsi, minne pistät tietosi, minne pistät failisi, minne pistät kuvasi, missä pidät mailisi. Ja sehän on hirveän selkeätä melkein kaikille, että ne on siellä Hotmailissa tai Outlook.comissa tai Googlella tai Gmailissa tai Applen pilvessä kenties, tai jos ei siellä, niin sitten Dropboxissa. Ja ne on kaikki tietysti jenkkipalveluita. Mikä jäi puuttumaan? Amazon ja Microsoft. No joo, siinä ne on sitten. Jossakin näistähän ne meillä kaikilla on. Ja kun me pannaan elämämme ja tietomme jenkkipalveluihin, niin me vapaaehtoisesti annamme ne ulkomaisen tiedustelupalvelun käyttöön. Eli siis jenkkitiedustelu ei riko mitään lakeja, kun he kerää ja katsoo ja säilyttää meidän tietoja, kun me käytetään jenkkipalveluita ja jenkkipilviä. Niin ollaanhan me nyt aika idiootteja, jos me ne vapaaehtoisesti sinne annetaan. Että sitä saa täsmälleen sitä, mitä tilaa. Ja tämä on hirveän helppo sanoa, että älkää käyttäkö jenkkipilviä. Tosi helppo sanoa, tosi vaikea toteuttaa, koska missä on ne vaihtoehdot? Ja tässä nyt onkin oikeastaan yksi niistä asian ytimistä. Euroopalla ei ole softateollisuutta. Mistä toi alun perin johtuu siis? Miksi? Siksi, että kun Euroopassa kuitenkin on niitä fiksuja, innovatiivisia nuoria ihmisiä, jotka perustaa alan firmoja, niin ensimmäinen asia, minkä ne tekee ja on aina tehnyt, on, että ne ensin muuttaa piilaaksi. Ne painaa jenkkeihin. Ja sitten perustaa sen firman. No niin. Jos katsotaan näitä, vaikka nyt se Google, toinen perustaja siis on jenkki, toinen on venäläinen. Okay. Ja Yahoo on perustunut maahanmuuttajat, Flickr on maahanmuuttajien perustama. Siellä on tosi paljon firmoja, jotka on niin kuin muualta tulleita, mutta siellä asuvia, jolloin ne on jenkkifirmoja. Niin. Ja tämä on niin kuin meidän ongelma, siis meidän eurooppalaisten ongelma, onko tämä meidän jenkkien ulkopuolisten ongelma, että miksi tänne ei niin kuin synny oikeita menestystarinoita. Ja silloin, kun tulee poikkeuksia ja syntyy menestystarinoita, niin sitten myydään jenkkeihin. Mm. Mä annan kaksi esimerkkiä, Skype ja Nokian puhelimet. Siellä ne on molemmat Microsoftilla tällä hetkellä. Mitäs joku Venäjä tai Kiina? No Venäjä ja Kiina on äärimmäisen kateellisia Amerikoille siitä näkyvyydestä, mikä heillä on verkkoon. Eli kun kaikki ne tärkeimmät palvelut on jenkeissä ja hyvin iso osa liikenteen runkoverkoista menee jenkkien kautta, niin jenkit näkee koko muun maailman liikenteen. Esimerkiksi jos mä lähetän sähköpostin Japaniin, se luultavasti menee täältä jenkkeen ja sieltä Japaniin, jolloin se menee jenkkien kautta, jolloin ne saa laillisesti kirjata ja katsoa ja säilyttää sen. No tietenkin. Mutta tämä
on ehkä tavallaan kuitenkin parempi näin. Sanotaan näin, että jos historia olisi mennyt toisinpäin ja se olisi Venäjä tai Kiina, joka olisi se johtava nettivaltio, niin ne luultavasti väärinkäyttäisi valtaansa vielä paljon paljon pahemmin, ei siinä mitään. Mutta ei se silti tee tästä jenkkien toiminnasta oikeutta. Mutta eikö heillä ole sitten mitään tavallaan kilpailevaa, tai onko edes tiedossa, että miten siellä vastaavat hommat sitten hoidetaan, koska kyllähän siellä samalla lailla niin data liikkuu ja tarvitaan ATK:ta. Kyllä liikkuu, se on vaan vähän erilaista. Eli verkossa valtioiden toiminta jakaantuu moneen eri osa-alueeseen. Esimerkkinä on vaikkapa poliisien haittaohjelmatoiminnot, siis se, että poliisit saastuttaa omien kansalaistensa tietokoneita tutkiakseen, että onko sillä tehty rikoksia. Suomessa esimerkiksi poliisilla on lupa tehdä näin. Siis Suomen poliisi saa saastuttaa. Tehty vielä yhtä. No minun tietojeni mukaan viimeksi kun kysyin, niin ei ollut tehty, mutta lupa on. Mutta se on niin kuin yksi esimerkki, että valtiot käyttää haittaohjelmia omaan toimintaansa. Toinen esimerkki on sitten tämä tämmöinen kaiken kattava verkkoseuranta, just mitä NSA on tehnyt, koska niillä on näkyvyys kaikkialle maailmaan. Mutta sitten on näitä tämmöisiä kohdistettuja hyökkäyksiä, eli vakoiluhyökkäyksiä. Ja se siis eroaa tästä koko verkon valvonnasta, että se kohdistuu johonkin tiettyyn ihmiseen, johonkin tiettyyn organisaatioon, tiettyyn firmaan, halutaan jotain tiettyä dataa, niin kuin vakoilussa nyt yleensä halutaan. Mm. Ja tätähän on Kiina ja Venäjä tehnyt aina. Itse asiassa Kiina aloitti tämän ensimmäinen Kiinan valtiollinen vakoiluhyökkäys verkossa, mitä me tutkittiin, oli 2003, 11 vuotta sitten, 12 vuotta sitten. Ja näitä ruvettiin näkemään sitten nopeasti sen jälkeen myöskin Venäjältä, ja sen jälkeen niitä on nähty oikeastaan kaikilta näiltä isolta pelureilta, ja meillä on viimeisen vuoden aikana pelkästään meidän labrassa ollut tutkittavana 4 valtiollista haittaohjelmaa, jota me uskotaan, että on Venäjän valtion tekemiä, ja siellä näkyy kohteissa esimerkiksi Ukrainaa, Ukrainan puolustusvoimia, Ukrainan puolustusvälineteollisuutta, Ukrainan ministeriöitä ja tämmöisiä niin kuin uudelleen ja uudelleen. Että se on niin kuin valtiollista vakoilua, jota ei toteutakaan enää varastamalla papereita tai ujuttamalla myyriä, vaan käyttämällä haittaohjelmia ja tulemalla tietokoneiden kautta sisään. Miten palataan vähän siihen alkuun, mua siis kiinnostaa se, että miten sä luulet, että me ollaan ajauduttu tähän siis surrealistiseen tilanteeseen justiin, että ihmiset ei oikeasti, että niille on aivan sama, että vaikka usein oot puhunut siitä, että nimenomaan me joku hakukonekäyttäytyminen, niin me paljastetaan siellä asioita, mitä ei paljasteta edes perheen jäsenille tai niin kuin lähipiirille. Mm. Eli hyvin henkilökohtaista tasoa ja näin, mutta sitten samaan aikaan niin kuin täysin harhaista, että ei välitetä niin kuin pennin vertaa siitä, että nimenomaan, että oikeasti, että ne kaikki menee jonnekin. Että niin kuin, puhutaanko tästä tietämättömyydestä, apatiasta, välinpitämättömyydestä vai miten me ollaan päästy tähän pisteeseen ja mikä on sun neuvo siitä pois? Siinä yksi tärkeä tekijä on se, että nämä on vaikeita asioita. Eli ihmiset niin kuin, vähän niin kuin lannistuu ja luovuttaa, että mitä ihmettä tälle voi tehdä. Et mä en edes ymmärrä, mitä tässä tapahtuu ja sitten vaan niin kuin, ei välitä. Kun ei pysty tekemään mitään, niin sitten vaan niin kuin antautuu. Mm. Ja se on tietysti huono juttu. Ei me haluta, että ihmiset niin kuin, sen takia, että nämä on vaikeita luovuttaa perusoikeutensa pois. Täytyy muistaa, että yksityisyys on siis ihan oikeasti perusoikeus, löytyy YK:n ihmisoikeusten julistuksesta. Mitä sä sanot näin, että no mutta ei, mulla ei ole katso mitään salattavaa, että miksi tämä mua kiinnostaisi? Niin, no se on ongelmallinen kommentti monestakin syystä. Yksi, mikä siihen on sisäänrakennettuna, on se semmoinen, että niin kuin mulla ei ole mitään salattavaa, ja jos jollakin on jotain salattavaa, niin sitten se tekee jotain epäilyttävää. Mm. Ja eihän se nyt sitä tarkoita ollenkaan. Ei mullakaan ole mitään salattavaa, en mä tee mitään kauheuksia. Edelleenkään sitä huolimatta en ole ollenkaan kiinnostunut antamaan yksityisiä asioitani vieraiden valtioiden. Tai sitten jos me halutaan tehdä jotain yhteistyötä, niin siinäkin syntyy tietty ristiriita, että mä en voi luottaa siihen toiseen tahon samalla lailla, koska siinä on tietyt säännöt totta kai. Kyllä. Mitkä olisi hyvä pitää. Jos sulla ei ole mitään salattavaa, niin mulle ei sitten parane kertoa sulle mitään salaisuuksia, koska selvästi et osaa pitää salaisuuksia, kun sulla ei ole mitään salattavaa. Jos sulla on mitään salattavaa, niin käypä hakea sun päiväkirja, niin mä vähän siis selasin sitä. Varmasti ihmisten informointi on yksi keskeinen juttu, ja sitä tässä toivottavasti nytkin tuetaan. Mitä muita? Mä nyt itse olen käyttänyt jotain VPN ja tämmöistä, vähän yrittänyt selvittää ja katsoa, että sitä dataa voisi mahdollisesti kierrättää jotain kautta. Onko näissä mitään ideaa, mitä mahdollisia hyötyjä, mitä sä itse käytät vaikkapa verkkosurffailun tukena? Kierrätäkö sä dataa just jostain kautta vai et? Joo, kyllä mä käytän VPNiä aina, kun mä liikun, riippumatta siitä, että onko mä verkossa tietokoneella vai
kännykällä vai tabletilla. Ja tavan lyhyesti termi vielä. VPN tarkoittaa sitä, että sulla pyörii softa siellä kännykässä tai tietokoneessa, joka salaa kaiken sun verkkoliikenteen siitä sun koneesta. Kun se lähtee verkkoon, on se sitten VLAN tai lankalinja, niin se lähtee salattuna ja se menee sitten datacenteriin, josta se lähtee sitten eteenpäin verkkoon. Eli ikään kuin sä surffaat silleen, että sulla on niin kuin välikäsi. Sä annat kaiken salattuna jonnekin muualle, ja sitten lähtee sieltä vasta verkkoon. Ja tässä on se etu, että jos sä oot vaikka jossain kahvilan VLANissa, niin kuka tahansa muu siinä samassa VLANissa voi nauhoittaa sen sun verkkoliikenteen. Ne näkee, mitä sä teet. Ne näkee, missä sä surffaat, ja saattaa jopa nähdä sun salasanoja ja tällaista. Kuumottavaa. Mä muuten kirjoitin VPN, uskottaa jäljellä, Jaakko, niin ylös tonne to-do-listalle. Kyllä, kyllä. Miten se heittää Tor-verkko? No Tori on niin kuin vähän niin kuin köyhän miehen VPN, eli se tekee vähän niin kuin samaa asiaa. Siinäkin on tämä välikäsi, ja siinä Torissa vielä välikätenä toimii sitten jonkun toisen Tor-käyttäjän kone. Eli se, miten nämä VPN ja Torit ehkä ihan yksinkertaisimmillaan näkyy käyttäjälle, on se, että kun se VPN kautta menee vaikka Googleen, niin Google saattaa vastata sulle esimerkiksi italiaksi. Eli Google ei tiedä, että sä oot Suomessa. Normaalisti se puhuu sulle suomea, kun sä oot suomalainen, mutta nyt sä luulet, että sä oot Italiassa tai jossain ihan muualla. Eli sun maantieteellinen sijainti muuttuu. Ja tämä on tietysti, niin kuin, se on hyvä juttu, että sä näet sen näin selkeästi, että sä et ole näin helposti träkättävissä ja Googlekaan ei tiedä, kuka olet. Joo. Ja Torissa se nimenomaan idea on se, että se anonymisoi, kuka sinä olet. Se ei varsinaisesti salaa sun liikennettä, eli se ei varsinaisesti niin kuin estä sun, sä tarvit edelleenkin siihen kryptoa sen päälle, mutta Tori on avointa koodia, se on täysin ilmainen. Käytännössä kaikki VPN on maksullisia palveluita, eli sun pitää ostaa se. Okei. Tarkennettuna, niin mitkä tavallaan huonoimmat mahdolliset käyttäytymismallit, mitä ihmiset tekee, ja mitkä olisi keskeisimmät tarpeelliset sun mielestä? Eli nimenomaan se, että optimitilanteessa Sirkka-Liisalla on verkkopankki auki, kaikki mahdolliset Facebookit ja Googlet, ja sillä ei ole mitään salausjärjestelmää tyyppisesti, mitkä on niin kuin kehnoimmat ja tietoturva riskiltään suurimmat toimintamallit, ja mitkä olisi semmoiset, mitkä kaikilla sun mielestä pitäisi olla? No, siellä on kahdenlaisia riskejä. Siellä on siis security-riskejä ja privacy-riskejä. Ja käytän tässä englantia sen takia, että nämä sanat suomeksi on hirveän vaikeat, ne menee sekaisin. Eli security on tietoturva ja privacy on tietosuoja. Hmm. Ja tietoturva ja tietosuoja kuulostaa about samalta, mutta ne ei ole ollenkaan samat asiat. Toinen on siis yksityisyyden suoja ja toinen on tekninen turvallisuus. Ja tekninen turvallisuus tarkoittaa siis sitä, että suojellaan niitä laitteita siltä, että sinne ei tule haittaohjelmia tai takaportteja tai mitään reikiä tai exploitteja, jossa yleensä sitten se, miltä oikeasti siinä suojaudutaan, on rikolliset, jotka yrittää päästä siihen koneelle kiinni ja viedä sulta rahoja. Joko sun verkkopankista tai viedä sun luottokorttinumeroon tai muuta. Tämä on niin kuin tämmöinen hyvin konkreettinen riski. Jos sä feilaat tässä, niin sulta menee rahaa. Mm. Sitten on tämä tietosuoja, eli yksityisyys, privacy-puoli. Ja se on aika paljon abstraktimpi. Esimerkiksi se, että joku applikaatio, mitä sä käytät, niin kuin träkkää sun suoja, myy sun tiedot mainostajille. Ei se kiva ole, mutta sä et niin kuin suoraan menetä rahoja siinä. Siinä on enemmän tulee semmoinen epämiellyttävä olo, että kas kummaa, että mulle tulee just mainoksia tästä asiasta, mitä mä oon viime aikoina miettinyt aika paljon. Paras esimerkki tästä oli yksi nainen, joka mulle puhui, että hän oli hautamassa isänsä. Ja sitten kun hän Gmailissa pyyteli tarjouksia hautaustoimistolta, niin rupesi hautaustoimistojen mainoksia siihen vierelle. Ei tunnu hyvältä. Joo, otaiko siis spookia? Niin. Ja tässä nämä suojautumiskeinot sitten, no ne on oikeastaan aina samoja, kun ihmiset kysyvät, mitä tehdä, mitä mun pitäisi laittaa kuntoon. Ensimmäinen asia, mitä laittaa kuntoon, on varmuuskopiot. Näinkin arkinen ja tylsä asia kuin backupit, jotka ei yleensä koskaan ole kunnossa. Ja backupit siis kuntoon niin, että et backuppaa pelkästään tietokonettasi, vaan myöskin sen kännykän ja myöskin ne tabletit. Ja backuppaat ne niin, että mitään ei häviä, vaikka talo palaisi. Se, että sä backuppaat ne jollekin CD-rompulle tai vaihtokiintolevylle, joka on kirjahyllyssä, niin ei auta, jos talo palaa. Teet sä nyt sitten joko kryptattuna jonnekin pilveen tai pistät sen vaihtokiintolevylle, jonka viet kerran kuussa töihin ja pistät siellä kaappiin. Joku tämmöinen, että sulla on niin tapa palauttaa digitaalinen elämäsi, jos käy huonosti. Ja tämä ei ole mitenkään abstraktia. Tuolla yksi suurimmista ongelmista, mitä me nähdään, on näitä lunastrojalaisia, joita pyörii ennen kaikkea Windows-maailmassa ja Android-maailmassa, jotka siis kryptaa sun tietokoneen ja vaatii rahoja, että saat sen krypton avattua. Ja backupit auttaa. Ei tarvitse maksaa, jos on backupit kunnossa. Eli se on niin kuin ensimmäinen asia. Sitten toinen asia on päivittäminen. Siis että pätsätään kaikki. Että sulla on käyttöjärjestelmä ajantasalla, selain ajantasalla, selaimen laajennukset ajantasalla, niin kuin flashit ja javat ja muut, mitä siellä pyörii. Eikä pelkästään tietokoneessa, vaan kännykässä ja tableteissa. Ja sitten kun nämä on huolehdittu, eli kun backupit ja pätsäykset on kunnossa, niin vasta sitten ruvetaan miettimään tietoturvaa ja palomuureja ja virustorjuntoja ja VPNia. Et ne ei ole niin kuin ekoja asioita. Ensimmäistä asiat on tätä peruskauraa, eli pätsäämistä ja backuppaamista.
Onko ton lisäksi jotain, musta sulla oli esimerkki, että jossain isommassa yrityksessä vaikka, missä reskontrol, laskutus, kaikki muu tapahtuu, niin ei välttämättä optimi edes käyttää samaa tietokonetta asioiden hoitamiseen. Missä asioissa sä näet ehkä tommosen, mikä monen voi näyttäytyä ylivarovaisena tai muuta, niin oikeasti hyödyllisenä? Joo, se on ihan niin kuin totta, että tietokoneethan on nykyään halpoja. Ei maksa montaa satasta ostaa konetta. Ja jos sä oikeasti tiedät jotakin, missä liikkuu isoja rahoja, niin on ihan tyhmää tehdä sitä samalla koneella, millä sä sitten surffaat webissä ja käyt Facebookissa ja katselet kissavideoita. Ja se voi tosiaan olla, että puhutaan tietokoneesta, joka on firman laskujen maksamiskone, millä finanssiosaston tädit maksaa kaikki firman laskut, mikä tarkoittaa, että sen koneen kautta voi mennä satoja tuhansia euroja kuukaudessa. Niin ei sillä samalla koneella kannata surfata webissä, koska jos ne tulee pankkitrojalainen, niin se pankkitrojalainen pääsee firman rahoihin kiinni. Ja tämä ei välttämättä ole mikään tämmöinen firma-asia. Että niin kun mehän on, ekan kerran mä oon törmännyt tähän ideaan vuosia sitten, kun erään suomalaisen pokerijulkiksen kanssa tapeltiin, tai hänen koneensa kanssa tapeltiin, kun siellä oli trojalainen, joka nimenomaan otti ruutuleikkeitä sitten verkkopokeripelien aikana. Ja mä häneltä niin kuin kyselin, että et missä tämä kone silloin on, kun sä et pelaa. No, tai kun sä oot vaikka hotellissa, no siinä se on niin kuin sohvalla. Ja sitten mä niin kuin selitin sille, että sulla on niin kuin rahaa, että nyt sitten ostat toisen koneen, johon et anna yhtään mitään muuta kuin sen pokerisoftan, ja se on sulla kassakaapissa, kun et pelaa. Ja sillä et surffaa webissä, etkä tee mitään muuta. Et ostat muita koneita sitten siihen tarpeeseen. Eli se ei niinku välttämättä ole kauhean mutkikasta, mutta se pitää niinku ymmärtää, että miksi, joo, mikä se idea tässä on. Ja toi mun mielestä siis nämä klassiset tarinat siitä, että joku on vuosia sitten mainannut bitcoineja jollain koneella, ja sitten joku ostaa se jostain kirpparilta, ja siellä on faili, jonka arvo on jotain ihan holtitonta. Et ehkä me nähdään myös se vähän sillä lailla, että tämä fyysinen kapistus ei ole niin tärkeä, koska se kaikki tapahtuu siellä verkossa ja huomaan itsekin, että välillä sitten ollut, että jättänyt läppäriin johonkin ja silleen, että niin joo tosiaan, että mulla ei tule hirveän hyvä mieli siitä, että jos toi nyt päätyisi jonkun käsiin. Bitcoinista kun puhutaan, niin mulla on täällä mukana yksi fyysinen bitcoini. Okei. Okay. Aina kannan mukana varmuuden vuoksi tämmöistä backup-kolikkoa. Mullahan on siis semmoinen story noitten kanssa, että olin vuosia sitten tietynlaisessa eturintamassa, hankin silloin pienellä siivulla, mutta sellaisella siivulla, että nykyinen arvo olisi, ei nyt miljoonia, mutta merkittäviä kuusinumeroisia summia noita. Ja silloin Mt. Gox hakkeroitiin juurikin ensin linjassa. Ja tämä oli semmoinen, mikä itsellä antoi pientä perspektiiviä tähän aiheeseen. Eli tavallaan oli säilynyt bitcoinit tämmöiseen paikkaan vaiheessa, jossa se nyt ei ollut vielä millään lailla samalla viivalla kuin nyt. Ja sitten se hakkeroitiin ja sieltä lähti aika iso määrä monelta ihmiseltä valuuttaa ja sitten näin jälkiviisaana voisi tietysti miettiä just, että kaikki pienetkin liikkeet voisi olla hyvä vähän tuplatsekata ja laittaa jemmaa ja näin poispäin, mutta mitä kommentteja bitcoinista, kryptovaluutasta? Mä näen, että varmasti se teknologia siellä on totta kai se mielenkiintoisin juttu, mutta missä mennään sanotaan vaikka aluksi tietoturvan suhteen? Onko siellä edelleen isoja aukkoja vai alkaako se olla jo vähitellen kunnossa? No se itse bitcoin-protokolla, Satoshi Nakamoton kehittämä Bitcoin P2P-blockchain-verkko on ihan käsittämättömän hyvin suunniteltu. Sitä on niin kuin moni huipputurva-ihminen kattonut ja pyöritellyt päätään, että onpa hyvin tehty. Et siellä ei niin kuin mitään ammottavia aukkoja ole. Edelleenkin siellä on tietysti ongelmia, koska siis Bitcoinin käsittely on vähän niin kuin käsittelisi käteistä. Mm-hmm. Eli jos joku vie sun lompakon, niin sinne meni. Sitten voi vapaasti käyttää käteiset sieltä missä vaan, eikä jää kiinni sen käyttämisestä. Mm-hmm. Ja tämä sama pätee Bitcoiniin. Eli kun joku palvelu, missä niitä itse kolikoita on, kuten Mt. Gox tai joku muu, niin jos sinne murtaudutaan ja ne viedään, niin sinne meni ja takaisin ei mitenkään saa. Et se on niin kuin se huono puoli. Mm-hmm. Siinä mielessä nämä on tosiaan ihan niin kuin käteistä, joka suhteessa verrattavissa käteiseen. Myöskin siinä suhteessa, että rikolliset tykkää käteisestä, siis käteisestä rahasta. Esimerkiksi kokaiinia on vaikea ostaa luottokortilla. Käteisellä se kyllä onnistuu. Kirjanpito on mun mielestä ihan perus. Niin, kuuskammaa. Mutta ei mikään ihme, että verkkorikollisia kiinnostaa bitcoinin, koska reaalimaailman rikollisia kiinnostaa käteinen. Kyllä. Bitcoin on verkon käteinen, mutta se ei siis tee siitä mitään pahaa tai rikollista. Kyllä mekin käytetään käteistä, vaikka rikollisetkin käyttää käteistä, ja kyllä me voidaan käyttää bitcoin. Minä käytän bitcoinia, enkä ole rikollinen. Voitko avata siis nyt, tämä on varmaan yksi köpömpi kysymyksiä ever, mutta niin kyllä, Tuomas täällä, hei. Niin mitä itselle siis maailman mystisimpiä asioita, että mitä hissipuhemallisesti, niin mitä se bitcoinien louhiminen, niin joo, mitä se tarkoittaa?
Se ei mene ollenkaan niin kuin ihmiset yleensä kuvittelee. Yleensä kun ihmiset lukee jonkun jutun Bitcoinin louhimisesta, niin niille jää vain semmoinen abstrakti mielikuva, että pannaan paljon tehokkaita tietokoneita tekemään jotain ihmeellisiä laskuja, ja sitten yhtäkkiä sit tulee rahaa. No se ei mene näin. Se kysymys on siis siitä, että kun Bitcoin-maailmassa tai missä tahansa kryptovaluuttamaailmassa ei ole pankkeja, kun siellä ei ole mitään keskitettyä paikkaa, vaan siellä on vaan tämmöinen vertaisverkko, eli ne itse valuutan käyttäjät, niin siitä jää monta ongelmaa, kun pankit puuttuu. Yksi ongelma on se, että miten varmistetaan rahasiirrot. Et jos minä lähetän sinulle nyt sitten, sä arjoit mulle kaljat ja mä haluan maksaa sinulle takaisin ja mä lähetän sinulle bitcoineina, niin se on vähän niin kuin mä lähetän sinulle sähköpostia. Jos mulla on sun sähköposti, niin mä voin lähettää sulle mailia. Jos mulla on sun bitcoin-lompakon osoite, niin mä voin lähettää sulle rahaa. Ja se tulee suoraan mun koneelta sun koneelle, se ei mene minkään pankin kautta. Mistä seuraa kysymys, että miten se sitten varmistetaan? Ja se vastaus on se, että ne muut sen verkon käyttäjät vahvistaa sen rahasiirron. Eli heidän tietokoneensa tekee monimutkaisia laskentaoperaatioita tälle meidän väliselle rahasiirrolle. Ja kun tarpeeksi moni on vahvistanut sen rahasiirron, niin sitten se niin todetaan, että tämä on oikein. Ja. Mistä seuraa seuraava kysymys, että minkä ihmeen takia muut täysin tuntemattomat ihmiset tekis, vahvistaisi meidän rahasiirron? Miksi ne käyttäisi omaa konettaan tähän? Ja vastaus siihen on se, että tämä Bitcoin-algoritmi palkitsee ne tästä työstä antamalla heille palkkioksi ilmaisia bitcoineja. Tämä on se, miten bitcoin-järjestelmään tuodaan uutta valuuttaa sisään. Se annetaan palkkiona rahasiirtojen vahvistamisesta niille, jotka sitä vahvistustyötä on tehnyt. Ja tämä on se, mitä kutsutaan louhimiseksi. Okei, ovella. Eli se ei ole mitään turhaa työtä. Se on se, mikä pitää bitcoin-verkon pystyssä. Mutta eikö toi tavallaan teknologia tai toi koko infra olisi mun mielestä aika älykäs siirtää aika moneen muuhunkin paikkaan? Et missä sä näet sovellusarvoa tuolla samalla idealla? Siellä on kaiken näköisiä startuppeja tulossa, missä hyödynnetään tätä blockchain-ideaa ja tätä proof of work-ideaa, eli voidaan niin kuin vahvistaa tämmöisellä laskentaoperaatiolla, että joku on toteutunut niin kuin halutaan. Siellä on tulossa muun muassa uuden näköisiä salausjärjestelmiä ja uuden näköisiä, minkähän mä näin vähän aikaa sitten, se oli todella yllättävä kompo, se oli joku verkkokauppa, kompo yhdistettynä blockchainiin. Mutta tämä idea yleisesti ottaen on kyllä huima, ja se vaan kiihdyttää sitä spekulaatiota, että kuka oli tai kuka on Satoshi Nakamoto, jota me emme tänä päivänäkään tiedä. Sulla kuka mitään. Ei, siis se on joku mystinen mies vaan. Porukka, niin. Supertietokone, UFO, mikä? No, mä veikkaan UFO. No jos sen etunimi on Satoshi ja sukunimi on Nakamoto, niin yksi teoria on se, että Satoshi tulee siis Samsung Toshiba, ja sukunimi tulee Nakamichi Motorola. Uh-huh. Että on joku tämmöinen anagrammi. Että siellä on joku tämmöinen salaliittoteoria, eikä tämmöistä ihmistä ole olemassakaan. Mutta tätä en tiedä. Se nyt on selvää, että sen nimistä kaveria, kun Satoshi Nakamoto ei ole. Ja luultavasti se ei ole edes yksi ihminen. Mutta mä oon ainakin lukenut jotain, että ne on käynyt rajaamassa jonkun ihan random Satoshin sieltä jostain. Joo, kyllä on näitä löydetty monen kerran, tämä se on, ja sitten ei ollutkaan oikea kaveri. Joo. Satoshin kanssa teki paljon töitä Bitcoinin alkuaikoina helsinkiläinen Martti Malmi, jonka kanssa olen tästä puhunut, ja Martilla ei ole mitään havaintoa, että kukahan mahtaa olla, mutta fiksuoloinen kaveri oli. Sitten se jossain vaiheessa lopetti kommunikaatio ja hävisi verkosta. Ja musta taisi olla kiehtova nyt, ei ole pitkäaikaisesti, niin PayPal ilmeisesti hyväksy bitcoinit nyt jollain lailla osaksi. Mitä kommentteja tästä? Tuo on aika iso siirto. On iso siirto, kyllä. Ja se ei ollut ihan näin simppeliä. Se oli PayPalin yksi alaosa, jossa nyt kelpaa sitten bitcoin-siirrot. Mutta kyllä tämä tästä yleistyy ja lyö läpi. Minä uskon vahvasti kryptovaluuttoihin. Se ei välttämättä ole ehkä nyt nimenomaan bitcoini, mutta joku bitcoinin jälkeläinen, joka tulee jyräämään. Ja kyllähän se olisi korkea aika. On se ihme, että näin kauan tässä on mennyt ennen kuin ne on tullut. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, että kun mä käyn paljon jututtamassa pankkeja eri puolilla maailmaa, niin pankit ei niinku tajua tätä ollenkaan. Ne on niinku ihan, että joo, jotain lasten leikkejä. Ei vaikuta meidän bisneksiin millään lailla. No kyllä vaikuttaa. Kuka ottaa ekan askeleen, koska eikö se olisi tavallaan, että milloin se kredibiliteetti ja kaikki muu, ja ne ottaisi vaan tuon jutun käyttöön. No niin. Ne eivät onnistu siinä. Pankit on kuitenkin ostanut siis. Mä oon käsittänyt, että joku Fedi tai Bissi tai vastaava, niin on kuitenkin alkuaikoina ottanut ison siivun sieltä itselleen, että hei, kuitenkin olisi tähän jotain. Niin kuin. Ei pidä paikkaansa. En usko, että kukaan on varsin sijoittanut sinne. Se, mitä kyllä on tapahtunut, on se, että jenkkiviranomaiset on takavarikkoinut kuprujen yhteydessä aika merkittäviä määriä bitcoineja. Eli jenkkihallituksella on bitcoin-varanto olemassa. Joo.
mutta tota, se on tullut siis takavarikoitteen yhteydessä. No niin, niin vähän jälkiviisaana. Vähän toisinpäin. Joka tapauksessa ihan merkittäviä summia sielläkin on. Ja ne vähän niin kuin polttelee niille käsissä, että meillä on näitä bitcoineja, mutta mitähän ihmettä me näillä nyt oikein tehdään. Ja joo. Pitäisikö nämä panna takaisin kiertoon vai tuhota? Nehän voi tuhotakin. Niille tuot vaan sen failin, niin se arvo häviää. Mutta tota, pankit tulee kyllä yllättymään tässä pelissä vielä. Eikö se ole hyvä? No se on kyllä varmasti hyvä juttu. Ja niin kuin mikään regulaatio ei auta. Kyllähän niin kuin sä voit yrittää reguloida jotain kryptovaluuttoja, mutta siis Bitcoin on siis algoritmi, se on siis matikka. Mm. Matikka ei kuuntele sun lainsäädäntöä tai sun regulaatiota. Sä voit yrittää reguloida sitä, mutta sä vaan feilaat siinä. Nämä tulee jyräämään. Eikä ne tee pankeista tarpeettomia. Ne vaan vee pankeilta rahansiirtobisneksen pois. Kyllä me edelleen tarvitaan pankkeja niin kuin säästötilejä varten ja sijoittamisia varten, mutta me ei tarvita enää pankkeja rahan siirtämiseen. Ja jos tämä niin kuin esimerkki, että mä maksan Tuomakselle kaljat bitcoinilla, ei kuulosta vielä mullistavalta, niin unohdetaan tämmöinen niin kuin loppukäyttäjäkuvio. Ajatellaan jotain vähän isompaa. Ajatellaan vaikka, että meillä F-Securessa me tehdään paljon kauppaa, no vaikka nyt AT&T:n kanssa, joka on maailman suurin operaattori, on jenkkifirma. Eli me siirrellään rahaa edestakaisin Helsingistä Minneapolikseen euroista dollareiksi ja takaisin. Ja se on aika hidasta ja kallista. Maksetaan aika paljon rahaa pankeille siitä rahan siirrosta ja otetaan valuuttariskejä ja kaikkea kummaa. Ja kuitenkin ne rahat on täysin virtuaalisia. Ne kuitenkin on vain niin kuin numeroita pankkitilille. Mm. Ja silti se on hidasta ja hankalaa ja kallista. Ei olisi niin kauhean vaikea uskoa, että firmat totesivat, että hei, siirrellään nämä jatkossa niin kuin kryptovaluutta. Keskenään. Menee minuutti, puoli miljoonaa. Just niin. Joo. Menee minuutti ja se on miljoona tai 100 miljoonaa. Ei, niin kuin, ja se on täysin ilmasta, se on täysin reaaliaikaista, ei valuuttariskejä. Joku tämmöinen business-to-business-käyttö kryptovaluutoilla, kun se lähtee liikkeelle, niin sitten pankit on ihmeessä. Yes. Onko sulla jotain muita tuommoisia vähän ehkä tulevaisuuden näkökulmasta mielessä tuommoisia, missä teknologiapuolella olisi tapahtunut tuommoista samantyyppistä läpimurtoa, että siellä on joku matemaatikko vääntänyt pitkää päivää ja vähän kräkännyt jonkun systeemin, missä sä näet mahdollisesti tosi kiehtovia implementointimahdollisuuksia, ei nyt välttämättä ihan bitcoiniin tai kryptovaluuttaan, mutta mitä muuta tuutissa? Miten sä näet, että mitkä tulee olemaan kovia juttuja tulevina vuosina? No siellä on ainakin tosi mielenkiintoista uutta tutkimusta puheen ja tekstiviestinnän salaukseen tulossa. Semmoinen firma kuin Open Whisper on tehnyt todella mielenkiintoisia niin kuin uusia avauksia sillä puolella, ja se on kyllä niin kuin korkea aika, eli on tässä niin kuin niin pitkään vietetty semmoista aikaa, että meidän niin kuin puheliikenne ja tekstiviestiliikenne on ollut selväkielistä, ihan turhaa, niistä toivottavasti päästään eroon. Ja sitten toinen semmoinen suuri murros, mikä on käynnissä, on tämä asioiden internet, eli IoT, Internet of Things, joka tulee kyllä muuttamaan aika paljon kaiken näköistä meidän ympärille. Ja aika pitkälti itse asiassa Internet of Things on jo täällä. Et se ei ole niinkään tulevaisuutta, vaan se rupeaa olemaan yhä enemmän jo arkipäivää, ja netissä on jo niin kuin todella paljon aika yllättäviäkin laitteita, mitä ei tulisi mielenkään, että ne on netissäkin. Varmaan käyttöhyödyt noista on aika selkeitä, että me voidaan se sohva mittaa sitä, että kauan sä oot siinä istunut ja ilmoittaa, että ne on niin hilas nyt perseessä ylös ja lenkille ja näin poispäin. Että tavallaan puettava teknologia ja kaikki nämä, mikä liittyy terveyteen ja muuhun, quantified self, koko tämä kuvio on varmasti hyvin selkeä. Mitä riskejä sä näet tuossa muuta kuin se, että joku voi käyttää mun leivänpaahtimen laskentatehoa mainakseen bitcoineja tai muuta? Mitä muita riskejä? Mulla on itselläni nettiin kytketty ovikello. Eli kun joku menee ja painaa ovikelloa, niin mun kännykään tulee tota, pim pom, ja sitten mä näen siitä, sinun kamera, mä näen kuka se ovella on. Sillä ovella ole ja ei näe mua, mutta se kuulee, mä voin puhua siitä. Ja, tota, ja tää on silleen näppärä, että mä voin olla, niinku, itse yläkerrassa, tai mä voin olla Kanarian saarilla. Mm. Mä näen ihan yhtä hyvin, kuka siellä ovella on. Pystyt ovellaan puhua siihen, niin kuin, joo, kun olisit yläkerrassa. Joo, se ei tiedä, missä mä oon, tietenkään. Enkä, paitsi, en mä nyt jaksa tulla kyllä vaan. Niin, taustalta kuuluu tota, Atlantin aallot lyövät ranta. Kyllä. Mutta tota noin, niin, kyllähän nämä riskit on totta kai olemassa. Mutta Internet of Things on vähän samaa kuin koko internetissä. Eli joo, on siellä riskejä. Minähän niistä paljon puhun, kun niiden kanssa teen työtä. Ei pidä unohtaa, että kyllä se internet on tullut niin kuin aika paljon enemmän hyvää kuin pahaa. Ja kyllä se Internet of Thingskin tulee tuomaan enemmän hyvää kuin pahaa, mutta kyllä se tavallaan avaa meille kokonaan uusia uhkakuvia, mitä aikaisemmin ei ollut olemassakaan. Ja useimmat näistä Internet of Things-uhkakuvista on ihan täysin niin kuin huuhaata. Et niin kuin ehkä tyypillisimpiä, millä ihmisiä pelotellaan, on se, että sitten kun kaikki autot on netissä ja niissä on tieto, ja nythän niissä aika hyvin on jo kaikista tietokoneet, että sitten ilkeät hakkerit hakkeroi sun auton ja kytkee sun jarrut pois päältä ja
ajaa sut rotkoon ja ne tappaa sut. Tai, tai että ilkeät hakkerit murtautuu sun leivänpahtimeen ja kääntää sen tehokkuuden 11 ja polttaa sun talon ja tappaa sut. Mm. Ja nämä on täysin niin kuin järjettömiä. Et miksi ihmeessä ne tekisi niin? Ei hakkerit ole kiinnostunut tappamaan satunnaisia ihmisiä. Mitäs ne tiedustelupalvelut ja muut? No mitä sä oikein puuhaat, että ne haluaisi tappaa sut? No en mä varmaan puuhaa, mutta kyllähän tuolla jotain puuhaa. Anteeksi. En tarkoittanut, mitä sanon, pyydän anteeksi. Mutta kyllä niinku semmoisia realistisiakin uhkakuvia on, mutta kyllä niinku lähes järjestä lähtee liikkeelle siitä, että sillä hyökkäjällä pitää olla joku hyvä syy hyökätä niitä sun järjestelmiä vastaan. Ja tyypillinen hyvä syy olisi tehdä rahaa. Et jos jotenkin hyökkäämällä näihin nettiin kytkettyihin laitteisiin pääsee tekemään rahaa, niin kyllä joku sen sitten tekee. Ja esimerkiksi autoissa niin kuin aika paljon realistisempi kauhukuva kuin että joku ajaa sut rotkoon on se, että joku pöllii sun auton. Siis avaa läppärillä sun ovet ja kytkee moottorin päälle. Mm. Varmaan ne come. Niin, siis jos toinen vaihtoehto rikkoo ikkuna ja tälleen, niin varmaan mieluummin ne tekee sen tietokoneen kautta. Ja se on niin kuin aika uskottava kauhu tai niin kuin skenaario. Niin. Mitkä tyypillisimmät myytit, mihin sä törmäät, mitkä vitsi jengi uskoo edelleen tämän? Onko jotain debunkattavaa? No yksi semmoinen, mistä mä oon iloinen, että siihen ei enää törmää. On semmoinen, mikä mua kismitti pitkään silloin 90-luvulla ja vielä 2000-luvun alussa. Eli että eiks niin, että te virustorjuntafirmat kirjoitatte itse kaikki ne virukset? Eiks niin? Joo, eiks se niin? On muuten totta. Ja tämä oli semmoinen, minkä mä kuulin säännöllisesti, mutta se, minkä takia sitä ei enää kuule, on oikeastaan aika loogista. Koska silloin joskus 90-luvulla ihmiset niin luki lehdestä, että siellä leviää jotain viruksia. Ja näki omilla koneellakin kaiken maailman sähköpostimatoja. Mutta silloin ei ollut oikein mitään järkevää syytä, että miksi niitä levisi. Eli niin kuin niiden kirjoittajat ei hyötynyt siitä mitään. Et se oli vaan, että ne pisti jonkun madon liikkeelle ja se levisi kaikkelle maailmaan. Ja helvetinmoiset niin kuin ongelmat ja tuhot. Mutta se viruksen kirjoittaja jäi tuntemattomaksi, kukaan ei edes tiennyt, kuka se oli, ja se ei sano mitään sitä itselle. Ja sitten ihmiset miettii, että miksi kukaan tekisi tätä, että miksi kukaan kirjoittaisi viruksia, kuka hyötyy viruksista. Mm. Sitten tajut, ai niin joo, että virustorjuntafirmat hyötyy viruksista. Eli tästä tulee tämmöinen salaliittoteoria, vähän niin kuin looginen salaliittoteoria, että eikö niin, että sieltähän ne varmaan sitten kaikki tulee. No nykypäivänä tilanne ei ole enää sama. Nykypäivänä kaikki tietää, että siellä on niin kuin venäläiset organisoituneet rikollisjengit tekee pankkitrojalaisia ja lunastrojalaisia ja kiilokereita ja muuta vastaavaa. Eli ei tarvitse keksiä enää selitystä virukselle. Kaikki tietää, että niillä tehdään rahaa, jolloin ei tarvitse luoda tämmöistä salaliittoteoriaa, eikä tarvitse enää keksiä, että mistä ne tulee. Ja tämän takia tätä ei enää kuule, mikä on kyllä kiva, koska se oli aina ärsyttävää selittää, että joo, ei kirjoiteta viruksia. Ja ei, se ei ole F-Securen virusohjelma, se on F-Securen virusten torjuntaohjelma. Onko jotain maista, missä jengi hakkaa eniten haitallista virusta ja muuta tänä päivänä? Mistä ne niin suurimmaksi osaksi tulee? No Venäjältähän ne tulee. Terveisiä vaan kuuntelijoille. Venäjä, Valko-Venäjä, Ukraina, Romania, erityisviesti ja tervehdys Moldovaan, joka on yksi Euroopan pienimpiä maita, mutta yksi suurimpia niin kuin kokoonsa nähden virusten kirjoituspuolella. Sitten tulee tietysti paljon Kiinasta, eri puolta Kiinaa, ennen kaikkea niin kuin Kiinan maaseudulta. Eli paljon semmoilta alueilta, missä niin kuin, että siellä on osaajia, kunnit osaa koodata, mutta ei ole töitä. Tai ei ainakaan niitä töitä, mitä haluaisi tehdä. Mutta sitten verkkoon pääsee ja sieltä pystyy sitten saalistamaan rahaa muilta mailta käsin. Ja samoin Brasilia. Et niin kun mä oon moneen kertaan käynyt Sao Paulossa ja jututtanut näitä niin kun viranomaisia siellä tästä niin kun paikallisista ongelmista. Sao Paulon seutu oli pitkään maailman ykköspaikka pankkitrojalaisten kehityksessä. Mm-hmm. Ja siellä on ihan niin kun selkeä oikeastaan nähdä, mistä se tulee. Siellä on paljon fiksuja nuoria kavereita, mutta ne asuu siellä slummeissa. Ja ei töitä. Ja ne ymmärtää nettiä, pääsee nettiin eri reittejä pitkin. Ja sitten kun ei kerran ole töitä, niin sitten kirjoitellaan pankkitrojalaisia, joilla viedään sitten noiden laiskojen ja läskien, jenkkien rahat ja tuodaan se sinne omaan kulttuuriin. Ja tässä on se tärkeä tekijä, että se oma ympäristö siinä, eli niin kuin esimerkiksi perhe ja vanhemmat ja naapurit, niin kukaan ei ole sanomassa, että et tolleen ei saa tehdä ja lopeta, vaan ne on vaan niin kuin, että hyvä ja lisää samanlaista ja pidä tota. Joo. Että siis tapoja kapitalisoida varmasti tuommoista taitoa on monessa mielessä enemmän kuin koskaan, ja siinä niin kuin riskiryhmänä, kohderyhmänä on usein varmasti ihan tavalliset ihmiset ja näin poispäin, heidän koneet ja näin poispäin. Mitkä on semmoisia, koska mun käsitys on, että noita nimenomaan valtion hyökkäykset tai muut saattaa sitten kohdistua jopa johonkin, kuvitellaan nyt joku skenaario johonkin Olkiluotoon, hyökätään tai näin poispäin, että niillä voidaan saada tosi merkittäviä tuhoja vastaavaa niin kuin saada hyvin arvokasta dataa siellä. Missä sä näet niin kuin
isoimmat semmoiset haasteet, mistä ei ehkä puhuta niinkään tai mitä ihmiset ei hiffaa, että mihin tavallaan härskeimmät, kompleksisimmat tietomurrot kautta häirinnät kohdistuu? No valtaosa näistä kaikkein monimutkaisimmista hyökkäyksistä on vakoiluhyökkäyksiä. Eli niillä ei pyritä siis tekemään mitään tuhoja, vaan niillä pyritään pääsemään kiinni tietoon, johon ei muuten pääse kiinni. Tai johon muuten kiinni pääseminen vaatii vuosien operaatiota, niin kuin myyrien uittamista vieraan valtion organisaatioihin, mikä on aina vaikeaa. Ja kun tiedosta on tullut dataa, että se ei ole enää paperilla, vaan kun se on koneilla, niin periaatteessa mihin tahansa tietoon pääsee kiinni maapallon toiselta puolelta. Ja tämä on täysin muuttanut vakoilun luonnetta. Ja siellä on se, missä niin kuin nähdään ne kaikkein mutkikkaimmat hyökkäykset. Toki on mahdollista tehdä sitten myöskin ihan tosiaan tuhoja. Tästä nyt esimerkkejä on hirveän vähän, mutta Stuxnet on tietysti konkreettinen esimerkki. Eli siinä tuhottiin sentrifugeja vieraan valtion ydinrikastusjärjestelmissä. Ja voisi kuvitella, että niin kuin tulevaisuuden kriiseissä ja sodissa niin nämä on ihan arkioperaatioita. Mutta tulee mieleen se tyyppi, joka on jossain siellä Coca-Cola ja energiajuomavoimalla ja sitten se painaa sitä nappia. Yes. mikä se on se fiilis, kun sä laitat joku tommosen niin kuin liikkeelle ja sä näet kausaliteetit koko jutulla. Niin. Mutta se varmaan siis alun perin, niin just, että viruksen viruksen tekijät niin, eivät tavallaan hyötynyt näistä aluksi mitään, niin nimenomaan just se fiilis, että kun sä näet, että siellä se mato painaa nyt jo Kiinassa. No mä voin kertoa tästä tarinan 90-luvulta, kun oli vielä se aika, että viruskirjoittajilla ei ollut kummempia motiiveita, niin mä träkkäsin semmoisen viruksen kuin Cinderella aikanaan. Et löysin sen tekijän, mikä oli sen takia poikkeuksellinen keissi, että se oli suomalainen virus. Joo. Se oli Keski-Suomesta tämmöisen pientilallisen poika, olisiko ollut 14- tai 15-vuotias poika, oli koodannut tämmöisen viruksen. Joo. Ja se oli sitä aikaa, että kun ei vielä ollut webbiä, niin oli nämä purkkimaailma, eli BBS, soiteltiin modemeilla purkkeihin, ja sitten purkit piti yhteyttä maasta toiseen omien linkkeensä kautta. Oi niitä kultaisia aikoja. Voi vitsi. Ja se oli koodannut tämmöisen MS-DOS-viruksen, joka sitten saastutti muita ohjelmia, lähinnä pelejä, ja kun jengi vaihtui niitä purkkien kautta, niin sitten levisi, ja se meni purkista toiseen ja tälleen. Ja sitten mä juttelin tämän pojan vanhempien kanssa, ja sitten mä juttelin sen pojan kanssa puhelimessa silloin 90-luvulla, että miksi kirjoitit viruksen. Ja sen tavallaan niin kuin pystyi ymmärtämään sen motiivin, kun rupesi selittämään, että no hän asuu täällä tosiaan isän ja äidin kanssa, ja meillä on tämmöinen maatila, ja täällä on nyt aika paljon lunta, ja täällä ei ole naapureita, ja ei oikein mitään tekemistä, että hän on vähän niin kuin jumissa täällä. Mutta sitten hän koodasi tämmöisen viruksen ja hän seurasi, miten se meni niin kuin maasta toiseen. Ja hän oli erityisesti siitä tosi iloinen, kun se pääsi Kaliforniaan. Että kun hän ei pääse pois, niin ainakin se hänen viruksensa pääsi pois. Noi, toi on lutusta, eikö se? No niin. Tietyllä tavalla. No, se jäi oikein mieleen, että siinä oli niin kuin tavallaan, kyllä mä sen niin kuin ymmärrän. Merkityksen tarvettahan me haetaan aina tavalla kaikki tai toisella. Mites Mikko, on ollut paljon puhetta ihan tuolla arvovaltaisissa kavereissa ympäri maailmaa, että Suomi olisi niin kuin tietyllä tavalla dataturvallisuuden Sveitsi. Niin mitä sä tämän koet, ja jos koet yhtään näin, niin miksi me ei oikeasti täällä Suomessa niin kaikkiin näihin haasteisiin, mistä täällä on nyt tässä keskusteltu, niin otetaan niin kuin iso ryhtiliike ja nimenomaan pistetään ongelma kertaa heti pakettiin. Suomalaisin voimi. Kyllähän tämä niin kun lähtökohta meillä on tosi hyvä. Siis se, että täällä on tämmöinen high-tech maa, jossa on osaamista ja on tekijöitä ja on korkea koulutustaso, maailman parhaat koulut, nörttikulttuuri voimissaan, maa täynnä insinöörejä, paljon sitä turvaosaamista, niin kuin puhuttiin, lähtee jo sieltä vuosikymmenten takaa. Ja sitten vielä, että me ollaan tämmöinen riippumaton maa, ei olla Venäjää, ei olla Jenkkejä, ei olla kiinalaisia, ei olla edes NATO-maa. Me ollaan niin oikeasti, Euroopassa on aika vähän näin riippumattomia maita. Eikö ilmastokin ole aika hyvä tämmöistä serverimeininkiä? Kyllä, on viileä Itämeri, missä voi viilentää, ja ei ole mitään luonnonmullistuksia. Ei ole pyörämyrskyjä, ei ole maanjäristyksiä, ei ole tulivuoria, ei mitään. Tip-top. Tämä on niin kuin, sitä keksi parempaa kompoa. Ja tämmöinen niin kuin poliittinen riippumattomuus lähinnä, se on niin kuin Suomi, Ruotsi ja Sveitsi Euroopassa, jolla on niin kuin tämmöinen asema. Niin. Ja sitten vielä, kun katsotaan tilastotietoja, tällä viikolla tuli just lista maailman korruptoituneista maista, me oltiin maailman kolmanneksi vähiten korruptoitunut maa, mikä on aika temppu, kun tuossa vieressä naapurimaa on siellä toisessa päässä sitä listaa, eli Venäjä. Eli kyllä meillä niin kuin silleen lähtökohdat on loistavia. Se sitten, että miten se konkretisoituu oikeasti niin kuin bisneksen teoksi ja kaupaksi ja turvan toimittamiseksi täältä käsin ja
datasenttereitä. Kauhea kuiluhan siinä. Niin, niin kyllä meidän pitäisi niin kuin saada enemmän konkretiaa siihen, mut kyllä niin kuin lähtökohdat on hyvät. Ja kyllä mäkin kun käyn tästä paljon puhumassa ja meidän niin kuin, puhumassa meidän firman puolesta, niin kyllähän näistä on niin kuin kiva selittää tälleen. Mm. Että et niin kuin, tulkaa ja käyttäkää. Meillä on kyllä niin kuin kaikupohjaa, että on tehty pitkään ja on luotettava. Mutta eikö tässä ole... Otan suklaan pois suusta, kun olen ajatellut, että pääsen heti puhumaan. Niin eikö tässä ole siis, meillä on ihan Suomessa, niin kuin sanotaan johtoa myöten, niin on jonkunnäköisiä visioita siitä, että tätä nimenomaan lähettäisiin vähän tällainen niin kuin collaboration-meiningillä, niin viemäänkin enemmän siihen suuntaan, että on erilaisia think tankkeja ja muita tuolla, jotka niin kuin, et jos se olisikin siellä sitten se Suomen tulevaisuus, niin no, kyllä olisi hienoa, joo. Ja kyllä niin kuin tästähän meidän kansallinen tietoyhteiskuntastrategiammekin puhuu, mutta strategioista on vielä aika pitkä matka siihen käytännön konkreettiseen tekoon ja bisneksen tekoon. Sitähän se loppujen lopuksi on, että pystyy myymäänkin. Ja Suomi nyt on hirveän hyvä tekemään, mutta aika huono myymään. Roppa pari semmoista Twitter-fiidiä tai sivua tai jotain, mitkä ihmisten olisi hyvä välillä käydä tsekkaamassa, vähän ylläpitää tietoa näistä asioista. Onko jotain, mitä sä suosittelisit lähtökohtaisesti? No niin tietoturvapuolella aivan yksi ylitse muiden on InfoSec Taylor Swift. Tiesittekö, että Taylor Swift on huippu tietoturva-asiantuntija ja kryptoekspertti? Ei mitään. En minäkään tiennyt, mutta hänet löytää Twitteristä. Hyvin viehättävä ja mielenkiintoinen Twitter-tili, jolla ei ole mitään tekemistä Taylor Swiftin kanssa, mutta suosittelen tutustumaan. Se on ollut mullistava kokemus löytää tämmöinen elämys. Se on Twitter-suositus. Tietysti itseni lisäksi kannattaa seurata Mikkoa Twitterissä. Mun mielestä toi on aika cool Twitter-nimi. @Mikko. Niin. Se on ihan hyvä, joo. Mutta ja verkossa nyt sitten muita tämmöisiä niin kuin resursseja. Brian Krebs, kaverini Washingtonista. Suosittelen hänen sivustoa, eli Krebs on Security, Krebs on Security. Laitetaan show notesihin nämä kaikki, no niin, sieltä kuuntelee, niin voi hän on entinen Washington Postin toimittaja, joka jättäytyi pois päivätöistä ja siirtyi tämmöiseksi tutkivaksi riippumattomaksi journalistiksi, joka träkkää verkon liikkeitä, ennen kaikkea organisoitunutta rikollistoimintaa. Se on semmoinen kaveri, jota säännöllisesti svatataan, eli hän ärsyttää verkkorikollisia ja he haluavat kostaa, niin Krebsille on muun muassa tilattu kokaiinia hänen kotiosoitteensa ja soittu perään poliisit. Vanha källi. Sillä Crowdista tulee lähetys ja sitten poliisit tulee about samaan aikaan katsomaan, että onko täällä mitään. Sitten hän on ainakin parin kertaan tilattu svättäys, eli hänen numerostaan, spoofatusti hänen numerostaan soitettu poliisille, että mä oon täällä ja mä tapan kaikki ja mä tapoin jo mun perheen. Sitten tulee niin kuin karhuryhmää vastaava jenkkipoliisi, aika trigger happynä paikan päälle. Tällainen niin. Kim.com henkinen. No se on aika, niin kuin, kyllä se on aika huolella, sun pitää niitä käsiä ylhäällä, että ne ei heti ensimmäisenä teilaa sua. Ja tässä oli toissa vuonna, oli mielenkiintoinen sessio, kun joku sunnuntai-ilta sain soiton työkaveriltani, että onko sä käynyt Google Newsissa, että käy hakemaan Google Newsista F-Secure. Sitten menin katsomaan, niin siinä tuli mitä lienee jotain meidän haastatteluita, mutta sitten ykkösuutisena oli, että Mikko Hyppönen ja Brian Krebs on niin kuin, totuus on tullut julkisuuteen. Sitten siinä oli tämmöinen jenkkiläinen tietoturvaverkkosivusto, jossa oli uutinen, että Brian Krebsia vuosia ajan pidettiin, että hän oli tämmöinen journalisti ja Hyppöstä pidettiin virustutkijana. Nyt on sitten selvinnyt, että nämä on ollut vain kulisseja ja oikeasti ne on pyörittynyt verkon suurinta varastettuja luottokorttia myyvää ringiä ja todistusaineisto on tässä kauhean määrä ruutuleikkeitä, missä on meidän niin nicknameja. Ja me oltiin myöskin homopari. Totta, siitähän se lähti liikkeelle alun niin, perin. Kyllä. Tänne sivulle tietysti oli murtauduttu ja kaikki tämä oli aikamoisella vaivalla väärännetty kaikki ruutuleikkeet ja kaiken maailman juttuja. Ja se oli kyllä niinku mielenkiintoinen episodi. Eikö toi kuitenkin vähän semmoinen, tiedätkö, hatunnostoon tyyppinen? No joo. Jossain te olette kyllä onnistunut. Joo, totta kai siinä vaiheessa, kun näitä tulee, niin onhan se merkki, että jotain me tehdään oikein. Niin. Mutta kyllä siinä myöskin tuli vähän semmoinen, siinä on nyt aikaa 3 vuotta. Ja se vieläkin niinku vähän kummittelee verkossa silleen, ne sivut tietysti korjattiin ja poistettiin. Mutta kun sä googlailet tuolla tarpeeksi kauan, niin sieltä niinku vähän niinku näkee, että joo, tämä Hyppönen on joku tämmöinen tietoturvakaveri ja se on ollut F-Securella pitkään töissä. Mutta siinä niinku 2012 siellä oli joku ihme juttu, josta ei löydy enää mitään kunnolla, mutta jotain hämärää siellä oli. Että kyllä se niin kuin vähän syö miestä. Joo. Hei, nopeasti tuosta
mua kiinnostaa toi Prism-ohjelma ja NSA, mä kuulin... Prisma TV2. Niin, kyllä, klassikko. Ja sitten oli tämä, missä avattiin käsi, muistatteko, ja tuli se liekki. Se oli kans hieno ohjelma aikoinaan. Tietoisku. Niin. Varo mustaa jäät. Kyllä. Ja keltaista lunta, mutta sä kerroit, että NSA:lla niin on oma ydinsukellusvene. Tämä oli mun mielestä siis yksi niinku viileimpiä uusia tietoja pitkään aikaa, niin ihan pari sanaa haluan siitä kuulla. Mun mielestä se on aika huimaa, että tiedusteluorganisaatio, joka pyörittää omaa sukellusvenettä, joka pystyy pysymään sukelluksissa puoli vuotta kerrallaan, joka on viimeksi tankattu 90-luvun loppupuolella. Ei tarvitse kauhean, jos ei tankata, kun se tankataan siis uraanisauvoilla, kun se on ydinsukellusvene. Ja se, mihin tiedusteluorganisaatio tarvitsee tämmöisiä, on meren pohjassa olevien maneiden välisten verkkokaapeleiden, valokaapeleiden etsimiseen ja niihin kytkeytymiseen. Siinä vähän peiliin sisään. Ja niin, jos itse asiassa sinne ei panna peiliä, sinne pannaan prisma. Niin. Siitä se prism-ohjelman nimi tulee. Eli harautetaan valoliikenne tai valoverkko kahteen eri suuntaan ja saadaan siitä kopio sitten omaan käyttöön. Ja tästähän siinä on kysymys. Ja näitä Snowden-vuotoja, kun lukee, niin siellähän näitä kaapeleita on lueteltu ihan nimeltä käsin, mukaan lukien Suomen ja Ruotsin välisiä kaapeleita, jotka ovat, eivät niinkään ehkä NSA, vaan GCHQ, eli brittitiedustelun seurana alla. Että tästä kun verkkoon lähdetään, niin aika iso osa meidän verkkoliikenteestä menee tuon Ruotsin kautta. Mutta yksi toimittaja kysyi tästä, että kuinka iso osa tästä nyt sitten menee Ruotsiin. Mm. Eikö he saa kans kaiken myös heidän lakiensa mukaan? Kyllä niin joo, hekin saa seurata. Mutta tämä kysymys oli sikäli ajankohtainen, kun toimittaja tästä Ruotsin liikenteestä kysyi, että oli viime viikolla, kun oli verkko-ongelmia Elisalla, kun se oli Elisan kaapelin poikki, joka oli siis Elisan kaapeli, joka meni Suomesta Ruotsiin. Mä kysyin siltä toimittajalta, että onko sulla Elisan liitty? Sanoit, että on jo. Ja mä kysyin, että miten hyvin nyt on toiminut, kun Ruotsi on poikki, että nyt jäljellä on vain nämä muut yhteydet. Niin. Sitten okei, ymmärrän. Toi on esimerkin kautta. Aika perustavanlaatuinen ajatus, että tuolla jossain Havajin edustalla, niin siellä menee kaapelia meren pohjassa ja snorkkeli käteen ja puutarha saksille katki, niin vaikuttaa aika moneen. Tai sitten ei anna meteliä ja ottaa sieltä vähän pientä näkymää kyljestä, niin toi taas itsellekin muistan joskus, kun ekan kerran mietin sitä, että niin, että tämä ei ole vaan näitä satelliitteja ja kaikkea, vaan se pitää niin kuin vetää ihan. Tuolla on erittäin mielenkiintoinen kirja aiheesta. Eräs puoli tuttu kaveri teki kirjan näistä verkkokaapeleista, eli siis ihan miltä se netti fyysisesti näyttää. Siinä on paljon kuvia, missä niin kuin on kuva jostain seinästä, jos on joku laite seinälle, ja sitten lattiasta nousee ylös kaksi kaapelia siihen. Ja se ei näytä yhtään miltä. Se kuvateksti on se, että tässä on niin kuin Jenkkien tärkein landing-kaapeli, että siinä on 12 kuitupariin menee. Että jos sitten niin kirveellä olisi poikki sen piuhan, niin sulle niin Kalifornia olisi offline. Että on niin jotenkin herkän näköisiä, kun ne näkee sitten oikeasti. Ja sitten oli toinen hyvä kuva, joka jäi mieleen, että oli hiekkarannalta kuvattu merelle käsin. Se näkyy jossain kaukana on laiva, ja sitten sitä kävelee niin kuin märkäpuvussa kaveri, nilkkoja myöten vedessä, kävelee kohti rantaa. Ja sitten on toisessa kädessä köysi. Ja sitten se on kuvateksti, että se tuo niin kuin kaapelin päätä. Että ollaan tultu just niin kuin Tyynen valtameren ylitte. Ja tässä on ensimmäinen, että se tulee kumivenellä siihen lähelle, se kävelee sen narun kanssa, ja sitten vedetään se kaapeli sieltä. Ja tässä se tulee. Toi on tapahtunut joskus. Kyllä. Hei, joku kuulein nörtteily hakkerointistori. Mä muistan joskus hyvä ystäväni kertoi, että hänellä oli tämmöinen kaveri, joka oli häkännyt jonkun astianpesukoneen, että voi säädellä tietokoneelta sitten sen toimintaa ja näin poispäin. Onko joku semmoinen ybersiisti, hauska James sovellus, Bond, mitä joku on tehnyt, minkä oot jakanut? Kaverini Dan Tettler viime elokuussa tuolla DEFCON hakkerikonferenssissa piti semmoista showta, että voihan jeena. Se oli mielenkiintoinen systeemi, minkä se oli rakentanut, tämmöisen porttiskannerin, joka nyt on ihan perustekniikka, eli skannataan verkko-osoitteet ja etsitään, mitä siellä on. Ainoa vaan, se oli rakentanut tämmöisen tekniikan, joka pystyy tekemään sitä niin kuin äärettömän nopeasti, eli se pystyy jakamaan sen kuorman hyvin niin kuin moneen prosessiin ja tekemään suuria verkkoskannauksia. Ja se, mitä hän sitten oli virittänyt siitä softasta, oli se, että se ottaa yhteyksiä IP-osoitteisiin ja kysyy, että onko siellä VNC-niminen ohjelma, joka on tämmöinen etäkäyttösofta, jolla sä voit sitten ottaa omalta koneeltasi yhteyttä toiseen koneeseen ja näet sen näytön ja voit ohjata hiirtä ja etäkäyttää nyt sitten vaikka kotikonettasi töistä. Ja se skripti toimi niin, että aina kun se otti yhteyttä IP-osoitteeseen, niin se katsoi, että onko täällä VNC-palvelin. Jos on, niin se yrittää
kirjautu sisään. Jos se VNC-palvelin kysyy käyttäjätunnusten ja salasanaa, mitä tietysti ei tiedä, niin sitten se ei edes yritä, se luovuttaa ja menee seuraavaan osoitteeseen. Mutta jos se VNC-palvelin ei kysy mitään, jos se ei vaadi autentikointia, eli ei tarvitse olla salasanaa, niin sitten tämä skripti kirjaantuu sisään ja ottaa ruutuleikkeet, mihin nyt tultiin. Ja sitten se loggaa ulos ja menee eteenpäin. Ja sitten hän miettii, että mitähän IP-osoitteita hän nyt sitten skannaisi tällä skriptillään. Ja sitten hän päätti, että hän skannaa ne kaikki. Eli koko IPv4-osoitealaruuden, joka on siis 4,2 miljardia tietokonetta. Ja tämä oli siis viime elokuun toinen päivä. Eli käytännössä kaikilla meillä, jos meillä on ollut kone netissä silloin toinen päivä elokuuta, niin Dan on skannannut meidän koneet läpi ja katsonut, että onko siellä VNC-palvelinta. Ja jos siellä on ollut, niin sitten se on myöskin yrittänyt tulla sinne katsomaan, että mitä siellä on. Ja Dan löyti sieltä 4,2 miljardista osoitteesta noin 20 000 VNC-palvelinta, jotka ei kysynyt mitään salasanaa. Ja sitten niistä ruutuleikkeistä, kun katseltiin, että mitä sieltä löytyy, niin sieltä löytyy kaiken näköistä. Muun muassa yksi radioasema, jossa oli siis näkyy, kun DJ-ohjaaja valitsi seuraavia biisejä ja mainoksia, joka on netissä, joka ei vaadi salasanaa, vaikka siinä on etäkäyttö päällä. Sitten sieltä löytyy Kalle Mätitahnan tehdas Tukholman läheltä, sen koko nämä käyttöliittymät, millä pystyy ohjaamaan pumppuja ja näitä liukuhinnoja, missä se mätitahna menee, joka on verkossa ilman salasanaa, vaikka siinä on etäkäyttö päällä. Sitten löytyy yksi tanskalainen pato. Sitten löytyy italialainen junavarikko, sitten löytyy verhot, jonkun konttorin verhot, mitä pystyy avaamaan ja sulkemaan. Ja sitten löytyy jonkun sairaalan systeemistä sairaalasänky, missä näkyy siis myöskin potilaan tieto. Siinä makasi potilas siinä sängyllä ja se näkyy niinku sen verenpaine ja tota veren glukoosiarvot. Jumala tästä no, vähän niinku, kyllä, kyllä. Että aika itse asiassa mä näytin sen ruutulekkeen sitten sängystä yhdelle tutulle lääkärille ja se katsoi niitä arvoja, että nämä on ihan jeevät, kyllä se selviää. Että. Eli siis pienessä viinissä perjantai-iltana voi vähän jäynää laittaa. Vähän verhoisia tuttuun. Mä tahnaa vähän ekstra mausteet. Hei, meidän pitää ruveta lopettelemaan tässä pikkuhiljaa. Mun on pakko kysyä tässä loppua kohden, kun mennään, niin tarina kertoo, että yksi sun uusia ystäviäsi laajassa kaveripiirissäsi niin on vanha kunnon ritari S. Kerro vähän siitä. Ai niin, Hasselhoff. Joo, totta. Ei nyt varsinaisesti mitään sydänystäviä kyllä olla. Me palkattiin David meille mainosmieheksi, kun me yritettiin mennä Saksan konttoriin miettiä, että mikä olisi hyvä tämmöinen gimmikki, kun se oli tämmöinen iso konferenssi. Oliko kesäkuussa? Ja sitten totesi, että palkataan Hasselhoff. Ja mä olin niin kuin, että mitä helvettiä, että miksi Hasselhoff? Sitten niin kuin selitti, että se on niin kuin Saksassa tosi kova juttu, ihan oikeasti kova juttu. Että niin kuin, kyllä tämä on niin kuin usko pois, tämä on hyvä juttu. Sitten mä sanoin, okei, fine, tehdään näin. Ja sitten kun tosiaan oli aika tehdä tämä varsinainen konferenssi, ja lensin Berliiniin ja jututin Davidia ja vähän briefattiin, että mitä me ollaan tekemässä tämmöistä niin kuin vapauden julistamista ja leivottiin tämä jotenkin yhteen tähän Berliinin muurin murtumisen kanssa. Ja David hän oli paikalla niin kuin siinä kesänä, ennen kuin Berliinin muuri murtui, hän piti konsertin siinä Berliinin muurilla. Okay. Ja koko sen kesän, 84, niin I've been looking for freedom, David Hasselhoffin, I've been looking for freedom. Se oli Itä-Saksan lista ykkönen, koko sen kesä. Se, todella, niin kuin, se ei ole ihan läppää, että niin kuin pitää sitä. Siis voiko olla jopa, niin kuin, että Hasselhoffin takia niin koko muuri murtui? Kyllä, juuri näin se meni. Näin täsmälleen näin. Mutta kyllä se oli niin kuin surrealistista, kun Davidin kanssa käveltiin niin kuin hotellilta kahvilaan siinä Berliinissä, niin kuin liikenne seisahtuu. Että autot niin kuin jarruttaa, it's the Hoff, ja tälleen näin. Että ne todella, niin kuin, todella pitää David Hasselhoffista. Kelaa. Opimme mystisiä uusia juttuja myös samalla kansalaisista. Kyllä oli todella niin kuin ammattimainen kaveri, että niin kuin, kun kuvattiin jotain videoklipsejä sen kanssa, että voitko, Mr. Hoff, could you please read this to the camera, ja se katsoo sen läpi ja okei, ja sitten se niin kuin sanoo sen parhaalla mahdollisella radioäänellä, ja sitten ohjaaja sille, että okei, tosi hyvä, tarvittaisiin vähän lyhyempi tähän, tai niin kuin sanoo pikkasen nopeammin, ja sitten se kysyy, että no, kuinka pitkä sä tarvit? 32 sekkaa. Sitten se tekee sen 32 sekkaa. Et on se vaan kova. Joo, vitsi. Toi on ainut leveli, mille täytyy pyrkiä. Kyllä. Nopeasti vielä, mikä se on se freedom, netti freedom, mitä sitten siellä niin kuin tavallaan pizza sitten. No kun me puhuttiin VPNistä tuossa tunti sitten, niin se on nimenomaan VPN kännykkään ja tietokoneelle, eli iPhoneiin, iPadiin, Androidiin asennettava softa, joka sitten kierrättää kaiken liikenteen salattuna meidän F-Securen palveluiden kautta, eli siinä VLANissa, missä pörräät, niin muuten enää mitään, ja me sitten poistetaan sieltä verkosta, verkkoliikenteestä pahat asiat, träkkäämiset, applikaatiot, jotka yrittää kerätä sinusta tietoja, ja
phishing sivut ja muut tämmöiset. Eli se suojaa käyttäjän. Se on nyt on tosiaan ollut kännyköille ulkona ja nyt se tulee sitten ennen vuoden, tai ihan tässä oikeastaan siinä kun tämä on kuultijoiden kuunneltavissa, niin varmaan löytyy jo sekä Windows- että OSX-tietokoneillekin. Mainio. Loistavuutta. Mihin jengin kannattaa mennä katsomaan? Fitter.com/Mikko. Mitä muuta? TED-puheet löytyy varmasti kaikki. Onko vielä jotain muuta, mihin haluat suppiloida heittää kuuntelijoita? En tiedä. Tuolla nyt on kaiken näköistä. Meillä on tietysti blogi, joka meillä on pyörinyt jo kauankohan se on pyörinyt. 99 varmaan aloitettiin blogi. Et siellä on kaikkein mielenkiintoista. Eli F-Secure V-blog. Sinne voin kanssa panna linkki. Silloin kun blogit oli semmoinen trendikäs juttu. Just aikanaan. 90-luvun loppupuolella. Itse kanssa silloin WordPressiin jonkun. Mä oon nostanut ensimmäisen webisaitin pystyyn 94. Et silloin ei ollut vielä, muistaakseni oli 17 webisaitti Suomessa. Että niin kuin ihan oot ollut suht hyvällä positiolla suunnistamassa siinä. Mutta nyt niitä on paljon enemmän. On, joo. Kerro Tuomas. Ei, mä rupean olemaan aika niinku tyytyväinen tässä. Joo, mä itse laitan tuosta muutaman blogesaitin nyt välilehden pois sitten ja laitetaan ryhtiä hommaan. Mulla on VPN ja kaikenlaista antiviraalista yrttiä naamarissa, niin oikein kiva Mikko, että pääsit paikalle ja toivon, että kuulijat sai tästä vähän perspektiiviä ryhdistäytyä surffailun ja ylipäätään tietoturvaperspektiivien suhteen. Et paljonhan kyse myös asenteesta ja nimenomaan arvoista, että mitkä jutut yksityisyyden ja avoimuuden suhteen on tärkeitä ja sitä viestiä eteenpäin. Kyllä. Kiitos. Kiitos Mikko Hyppönen. Itse opin paljon uusia asioita tästä mystisestä maailmasta. Kiitoksia. Mahtavaa, että pääsit paikalle. Nörd, kiitokset.